iltaa hyvät yleisö ja tervetuloa. Niin me jatketaan tänään globaalien muutosten keskellä meidän luentosarjaa, joka siis on suunniteltu ja järjestetään yhteistyössä Vanhanjärven opisto ja sitten ulkopoliittinen instituutti. Tänään on kolmas sarjan kerta tai luento ja tosiaan kuullaan asiaa pohjoisen muuttuvasta turvallisuusympäristöstä. Ja asiantuntijaksi me ollaan nyt saatu instituutin vanhempi tutkija Sarvi Salonius-Pasternak. Tämän jälkeen on nyt areena ja dia sinun. Kuuluu kaikille. Kuuluu. Selvä. Hyvä. Kiitos kutsusta tulla tänne. Ehdittiin juoda kahvit ennen, tai kun junalla tulin tässä välissä ja huomioin, että mukava saada kutsu näin aikaisin niin, että varmasti voi tulla ja ainakin keskustelun perusteella niin kollegat ovat pitäneet täällä olemisesta. En tiedä, onko niitä, jotka on tullut muihin sarjan luentoihin, ehkä pientä tällaista toistoa, tosin meillähän ei ole mitään yhteisiä mielipiteitä, että näkemyksiä, mielipiteitä ja analyysiä on suunnilleen yhtä moni kuin tutkijoita. Joten kiitos mahdollisuus tulla tänne. Pari sanaa UPista ja itsestä ja sitten mennään tuollakin pohjoisen tai Itämeren turvallisuustilanteeseen. UPI, ulkopoliittinen instituutti, on virallisesti eduskunnan alainen erillislaitos. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Saadaan isompi osa budjetista suoraan eduskunnalta könttäsummana ilman mitään odotuksia tai kytkyksiä, tai onhan odotuksia siinä mielessä, että meillä pitäisi olla ihmisiä, jotka on tutkinut ja seuraa tilannetta Euroopassa, itäisessä naapurustossa, ympäri maailmaa suurimpia toimijoita, mutta ei mitään spesifejä projekteja. Tämä oli tarkoituksen hakuista. Instituutin hallituksessa istuu vain kolmin suurimman puolueen edustajat, ja sielläkin se on ex-kansanedustaja. Sattumoisin kävi niin, että viimeisten vaalien jälkeen niin perussuomalaisilta ei löytynyt tarpeeksi ex-kansanedustajia, joten vähän rikottiin traditiota siinä. Tämä ja se, että me tutkijat ei olla virkamiehiä, on kaikki tehty minimoidakseen se mahdollisuus, että kukaan ajattelisi, että tässä on jonkinlainen poliittinen ohjaus käynnissä. Eli se UPista. Itse ollut UPissa kymmenissä vuotta, on tavallaan kaksi hattua, joka on vähän epätavallista siellä, mutta yksi on tutkija Yhdysvaltain ulko- ja sisäpolitiikkaa tietenkin jossakin määrin, kun se vaikuttaa ulkopolitiikkaan. Ja toinen on sitten lähialueen, riippuen missä on, niin se voi olla joko Itämeren, Pohjolan, mutta myös Suomen ja Ruotsin ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Ja joskushan nämä on mennyt ristiin, esimerkiksi Afganistanissa, niin myös sitä maata on vähän joutunut tutkimaan. Eli päivän tai illan aiheeseen. Ja tässä vaiheessa voin sanoa, että on ehkä enemmän tällaisen anglosaksisen koulutustaustan omaava, eli heti kun on kysymyksiä, niin käsi ylös vain ja ei tarvitse olla huolissaan siitä, että jotenkin esitelmän flow häirintyisi. Ajattelin puhua noin 50 minuuttia, eli vähän reilu yhden normaalin luennon pituus, niin että ei jäisi aikaa kysymyksiin, niin voitte hyvin jättää myös kysymykset sinne. Mä yritin koota tästä päivästä jotenkin kokonaisuuden, joka niille, jotka seuraa, ehkä sieltä löytyy jotain yksityiskohtia ja muita, joita ei ennen kuullut, tai linkkejä toisiinsa, mutta tavallaan myös tarinaksi, joka on tarpeeksi helppo seurata niille, joilla ei työn puolesta, kuten itsellä on mahdollisuus seurata tätä joka päivä. Ja se koostuu tavallaan kolmesta osiosta. Yksi on muistutus ja joitakin huomioita niistä suurista muutoksista, jotka ollaan Euroopassa nähty viimeisen parinkymmenen vuoden aikana.
Sitten neljä tällaista trendiä tai muutosrypästä, jotka kaikki vaikuttaa Suomeen. Niiden sisällä sitten on eri osia. Ja sitten viimeksi hieman miettiä, että miten nämä on vaikuttanut Suomeen ja mitä Suomi on tehnyt. Ja huolimatta siitä, että ikävä kyllä nämä ensimmäiset osiot on vähän tumman puhuvia, jos näin voi sanoa, niin se viimeinen osa on ehkä sitten kuitenkin optimistinen omasta mielestä ihan perustelusta. Mutta lähdetään, jotkut ehkä miettii, että miksi valitsin nyt näin tavallaan sotaisat kuvat. Löysin tämän vasemmanpuoleisen arkistosta joku aika sitten, ja sitten näin oli viime kesältä oleva kertausharjoitus. Ja jotain näissä kuvissa, en tiedä oliko se toi tupakka tai mikä, mutta muistutti mua siitä, että miten historia, eihän se niin kuin aina samanlaisena palaa meille, mutta jonkunlaista syklisyyttä, joitakin samoja perusasioita nyt tiettyjen aikavälin välillä nähdään. Toivottavasti se nyt ei toteudu ihan näin sotaisana, mutta mutta tämä luku 65% toisaalta kertoo, että ainakin jonkinlainen huoli on. Tämä on nimittäin se osa suomalaisista, 65%, jotka MTS:n eli maanpuolustuksen tiedotuksen suunnittelukunnan tekemässä kyselyssä, näin tekee joka vuosi tämän kyselyn, joka on suhteellisen laaja. Uutissa näkyy yleensä se, että mikä on kansalaisen näkemys maanpuolustustahdosta ja Natosta. Ja sitten ne 40 muuta kysymystä jää niin kuin unholaan. Mutta ne on ihan hyvä, vaikka tutkijoilla on perustellusti vähän sanotaan, ongelmia, kysymyksiä joidenkin suhteen, koska niissä on pitkiä aikasarjoja. Tämä on yksi niistä, jossa on kysytty sitten, mikä on kansalaisten yleinen tunne siitä, että onko maailma turvallisempi ja Suomi osana siitä turvallisempi seuraavan 5 vuoden aikana. Tämä on prosentti kansalaisista, jotka on sitä mieltä, että Suomi on turvattomampi seuraavan 5 vuoden aikana. Se ei ole koskaan ollut näin korkea. Ei koskaan. Se ei ole koskaan ollut edes yli 60%. Ja se kertoo siitä, että varmaan eri ihmisille eri asiat, mutta jonkunlainen huoli on. Joillekin se voi olla vain tämä yleinen tunne, että jatkuvasti tulee jotain negatiivista, ja joillekin se voi olla hyvin spesifi. Mutta jonkunlainen huoli kuitenkin. Sitten niistä isoista muutoksista, niin näkemään karttoja, kuvia, vähän tekstiäkin, mutta mä yritin pitää tekstin minimissään. Ensimmäinen kartta. Tässä on kuten joudutaan siirtymään ihan käsipeliin. Näin. EU:n laajentuminen. No tämä tuntuu tavallaan selvältä, mutta kohta näette, miksi näytän sarjan. Suht nopea muutos. Ja etenkin katsokaa Itämeren aluetta. Mitä tapahtui Itämeren alueelle EU-jäsenyyksien myötä? Suomi ja Ruotsihan nyt tuli suht nopeasti tuossa, mutta aika nopeasti täydentyi muut Itämeren alueet. Sama tapahtui kyllä sitten Naton suhteen. Mä oon valinnut 2009, niin että nämä on jotenkin verrannollisia. No Suomi ja Ruotsi tietenkään ei kuulu, mutta kun katsotaan sitten entinen Itä-Eurooppa, valtiomaat, Puola, niin taas tietty laajeneminen. Ennen kuin kerron, miten nämä liittyy toiseen, niin on pakko mainita yksi asia, kerta se on suomalaisessa, mutta myös muussa NATO-keskustelussa tulee usein esille tämä ajatus, että NATO on vyörynyt itään. Toisaalta voisi sanoa, että kyllähän se EU:kin näköjään vyöri itään, mutta harva sen niin ilmaisee. Nämä oli kuitenkin kaikki maita, jotka vapaaehtoisesti halusi liittyä NATOon. Eli poliittisesti voi kyllä sanoa, että itään mentiin. Mutta sitten katsotaan sotilaallista suorituskykyä. Mä nyt olen valinnut Yhdysvallat, koska se on NATOn suurin jäsen. Niin katsotaan tässä, mitä on tapahtunut tänä aikana. Eli poliittisesti mentiin itään, mutta mä väittäisin, että sotilaallisen suorituskyvyn kulmasta mentiin länteen niin paljon kuin vain osattiin ja jaksettiin. Eli määrä amerikkalaisia sotilaita Euroopassa näkyy ensimmäisenä. Tämä olisi 2015 ilman Ukrainaa ja Krimiä ollut alle 40 000.
koska mehän nähtiin jo 2014 eri budjettiasiakirjoissa, mitkä oli amerikkalaisten suunnitelmat vuosille 15 ja 16. 2013 Yhdysvalloissa ei ollut ensimmäistäkään tankkia, ensimmäisen kerran sitten toisen maailmansodan. Kaikki Yhdysvaltain parhaat hävittäjät, niille oli jo tukikohdat suunniteltu Yhdysvalloissa, budjetointi, lentäjille, asuinpaikat, kaikki muut. Ne oli nähdössä. Natolla ei ollut 2000-luvun loppuun mennessäkään, niillä ei ole edes puolustussuunnitelmaa. Otettiin kyllä uudet jäsenet ja sanottiin, että lähdetään yhdessä Balkanille tai Afganistaniin, mutta puolustussuunnitelmaa ei ollut, ja tämä ehkä ymmärrettävästi vähän nyrppi Baltian maita ja Puolaa, kun he olivat ajatelleet, että he liittyivät puolustusliittoon. Ja sitten tämä Baltic Air Policing, koska Latvia, Liettualla ja Virolla ei ole siis omia ilmavoimia, niin sitä tehtiin yhdessä paikassa. Ja nyt sitä tehdään kolmesta, joskus ehkä yhdestä neljännestäkin. Eli poliittisesti kyllä mentiin itään, mutta sotilaallisesti, niin mä sanoisin, että niin nopeasti kuin mahdollista länteen. Tähän pitää liittää sitten kyllä, puhun Ruotsista kohta, mutta muun Länsi-Euroopan, no otettiin kylmän sodan hyödyt irti ja laskettiin puolustuksen käyttävää määrärahaa ja keskityttiin kriisinhallintaan. No, mitä nämä kaikki muutokset sitten loi? Ne loi Mare Nostrum. Roomalaiset käytti vastaamaa fraasia, kun heillä oli tämä alue hallinnassaan kaikin puolin. Ja tämä on tavallaan luonut tällaisen meren Itämerelle. Meidän meren tai meidän hallinnassa olevan meren kahta pientä poikkeusta nyt Kaliningradia ja sitten tietenkin tätä, jonka piti olla vain ja ainoastaan hyvä asia. Ja samalla ollaan luotu tietynlaisia keskinäisriippuvuuksia. Ei tarvitse kaikkia näitä katsoa, mutta jos ne kiinnostaa, niin löytyy UPin yhdestä briefing paper-julkaisusta ja sitten raportista, joka taitaa olla jopa mukana, joka kirjoitettiin valtioneuvoston kanslialle, löytyy heidän sivuiltaan. Mutta päähuomio on vain, miten nämä eri maat oli sitten sotilaallisesti liittoutuneet tai ei, on kuitenkin taloudellisesti yhteistyön muodossa, EU-jäsenyyden muodossa, muodostaa tällaisen verkoston. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa on, että tietyn rajan jälkeen on hyvin vaikea nähdä mitään konfliktia, joka ei vetäisi kaikkia mukaan. Tietenkin jokainen itsenäinen maa voi itse päättää, miten ne osallistuu siihen. Mutta ajatus esimerkiksi siitä, että jos jotain nyt tapahtuu NATO-maa Virossa, että Suomi automaattisesti vain voisi olla hiljaa, niin mä en ole vielä tavannut henkilöä, joka olisi niin kutsutuissa peleissä nähnyt mitään muuta kuin, että hyvin nopeasti Moskovasta, Brysselistä ja Washingtonista tulee puhelu. Mitä sitä teette? Joskus se vastaus voi olla, että me ei oikeastaan ajateltu tehdä kauheasti, mutta kyllä me jotain pitää kuitenkin tehdä. Poliittisesti, taloudellisesti ja niin edelleen. Ruotsi on toinen kysymys, mutta vain tämä verkosto on niin vahva, että ajatus, että Suomi esimerkiksi vain nostaisi kätensä pystyyn ja ei tekisi mitään, jos toista EU-jäsentää uhattaisiin tai siinä puumantarjoissa hyökättäisiin. Voidaanhan me tehdä niin. Mutta sen jälkeen ei kauheasti kannata mennä hakemaan apua tai neuvoja niiltä muilta, koska ne on nähnyt, miten me kohdellaan omia naapureita. No, tämä on kaikki hyvää meillä, mutta niin mehän ei ole ainoa toimija täällä. Eli samaan aikaan, kun luotiin tällainen tilanne Venäjän sotilaallisesta näkökulmasta, katsotettiin tällainen strateginen syvyys. Lukee sitten tämän päivän Venäjän sotilaallista doktriinia tai vuosikymmenien takaista, niin se puolustushan aloitetaan jonkun muun maalla. Ei sitä odoteta ja tehdä sitten vain kotimaalla. Jolloin tämä on ollut aika hyödyllinen, täällä on Ukraina, tämä on ollut aika hyödyllinen puskuri, jossa on sitten voitu aloittaa niin sanotusti puolustus ennen aikojaan. Ja täällä merkitty kaksi Venäjän
strategista kohteista Murmansk, täällä sitten mannerten välisten ydinohjusten, siis sukellusveneen perustaisten tukikohtia ja sitten tietenkin Pietari. Eli kun uutisissa näkee, että Venäjä nyt sijoittanut tietynlaisia ilmatorjuntaohjuksia tai muita ohjuksia oli sitten taas Kaliningradin tai muualla, siinä on tietenkin monia tulkintoja. Ehkä se positiivisin tulkinta, jos näin voi sanoa, on, että Venäjä on halunnut sotilasteknologisin tavoin tavallaan palauttaa tämän syvyyden, palauttaa kyvyn vaikuttaa tai puolustaa itseänsä. Taas Venäjän sotilaallisessa näkökulmassa se puolustautuminen on vähän erilaista kuin meidän suomalaisten. Kannattaa huomioida, kun lukee tai kuuntelee heidän tekstin. Mutta tämä on ehkä se positiivisin tapa. Sitten on merkittävästi pessimistisempiä tapoja katsoa, että miksi Venäjä tekee tiettyjä asioita. Eli tässä on ne suuret tavallaan muutokset, jotka on vaikuttanut meihin myös viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Sitten mä lupasin, että mä puhuisin neljästä trendistä tai muutoksesta, jotka kaikki myös vaikuttaa meihin. Ensimmäinen on tämä, että kansainvälisen järjestelmän rajoja koetellaan kaikkialla. Ja tämä on pienelle valtiolle vain rakenteellisesti huono asia. Oli sitten kyseessä Suomi, Ruotsi, Tanska, melkein kuka muu. Mä oon ottanut joitakin esimerkkejä. Esimerkkejä toki on lisää. Ensimmäinen on aika kaukalta, eli Kiinan mereltä, tai oikeastaan Kiinahan käyttää sanaa Kiinan meri. Välttämättä kaikki muut naapurusvaltiot ei sitä tee. Ja toki se on tavallaan vanha jekku, että otetaan joku pieni saari ja vähän laajennetaan sitä. Se on ihan tavallaan muut hyväksyttävissä ja alueella on paljon eri toimijoita, jotka näin on toiminut. Kiina täällä, sitten puhutaan tästä alueesta. Näiden saarirykelmistä on käytännössä kyse. Miksi? No, osittain, koska siellä voi olla öljyä tai kaasua, mutta tietenkin myös kalastusoikeuksia, poliittista oikeuksia. Jos voi väittää, että tämä saari täällä kuuluu, niin kaikki punaiset on ne, joista Kiina on sanonut, että ne on Kiinan saaria, niin yhtäkkiä tämä alue, joka Kiina on jo vuosia merkinnyt näin punaisella katkoviivalla, jonka se näkee omaksi alueekseen. Koska jos on näitä saaria tarpeeksi, niin tämähän on vähän kuten tämä meidän Ahvenanmaan tai Turun saaristo, eikö olekin? No, tämä on vielä tavallaan kaikki näitä tekee. Mutta sitten, kuten yleensä elämässä, niin sitten tällä niin kuin skaalalla on pieni ero. Eli nyt katsotaan yhtä Kiinan näistä projekteista. Näette, miten Anatolia, siis se oli kaksi pientä osaa, jotka oli merenpinnan yläpuolella, reilussa vuodessa muutetaan joksikin muuksi. Tuossa on siitä 3 kilometrin pituinen lentokenttä, jolle mahtuu jokainen Kiinan strateginen poliitta ja kaikki muut. Myös ihan kohtalaisen turvattu satama. Ja jos tämä on 3 kilometriä, niin toi satamakin on ihan kohtalaisen kokoinen, eli sinnekin mahtuu alusta. Tässä tilanteessa voidaan jo ruveta kysymään, että miten pitkälle rikotaan kansainvälisiä normeja ja oletuksia. Voisiko joku muu maa käytännössä katsoa, että no tuolla on parinkymmenen metrin syvyydessä on tuollainen joku kallio, että ruvetaan rakentamaan tähän vain. Tästä löytyy ei yllättäen eri tulkintoja. Eli normien rikkomista. Ja tavallaan eihän kukaan tämän takia lähde sotimaan. Tai toivotaan, että ei lähde, mutta tällaista sanotaan niin kuin hiljaksettain normien rikkomista. Lähi-idässä nyt ei kauheasti ehkä tarvitse huomioida. Myös sarjassa on tähän liittyvä keskustelu. Eli Isiksen väkeä lippuineen
Ja tota niin, sitten siihen liittyvä yksi huono osa. Pakolaiset. Ja jos Euroopassa on ongelma, niin ei kannata ainakaan jordanialaisille ja turkkilaisille mennä valittamaan. Jordaniassa on otettu vastaan paljon enemmän kuin koko Eurooppa on ottanut vastaan. Okei, ne on naapuri, mutta tota, niin, ja joku voi sanoa, että no, se on helpompaa, kun siellä on vähän lämpimämmät talvet, mutta kaikki ne pitää ruokkia kuitenkin jotenkin. Nähdään, miten tämä menee, ja nähdään tietenkin, miten tuleva presidentti Trump, hänellähän on kuuluisasti kampanjastaan salainen suunnitelma, jolla ISIS täydellisesti tuhotaan, koska näkeen kukaan muu maailmassa ei ole vielä halunnut tehdä tätä, vaan hän on ensimmäinen, joka on ajatellut, että tämä olisi hyvä asia. Mutta perustahan on tavallaan kuin normien ja lakien rikkomisesta jotkut toimijat, ja tässä ei kyllä ISIS ole ainoa, haluaisi rekkoa sen perustan, jolle moderni Lähi-itä on rakennettu ensimmäisen maailmansodan jälkeen. No, sitten pitää tietenkin sanoa, että se perusta, jonka ranskalaiset ja britit pääosin rakensi, niin ehkä se ei kuitenkaan ollut niin järkevä, vähän kuten osissa Afrikkaa, missä rajat on vedetty viivottimella, ja jos sitten sama kylä joutuu vähän eri puolella maita ja niin edelleen, niin ei se nyt ollut brittien ja ranskalaisten ongelma siinä vaiheessa. Toinen alue, jossa näitä rikotaan. Ja tässä vain kuva nopea pakolaista ei tarvitse läpi, mutta huomioida ehkä, mikä muutos täällä, jos katsotaan globaalisti, on ollut siinä reilun 40 miljoonan vuosivauhtia, niin aika nopea ja kova nousu. Sitten, lähempänä meitä, vihreitä miehiä kaikille tutuksi tulleita. Tämä ei tietenkään ole sinänsä mitään uutta. Sodan käynnissä ja valtioväleissä konflikteissa on usein käytetty viekkautta. Ja joku voi tietenkin kysyä, että kun katsoo näitä joukkoja, joilla kaikilla on samat identtiset varusteet, he osaa kaikki käyttäytyä sotilaallisesti, sotilaallisen hyvin, niin miten kauan se saattoi mennä läpi, että näin on paikallisia leipureita ja postinkanteja ja muita. No se meni tarpeeksi pitkäksi aikaa, että kukaan ei ihan heti halunnut reagoimaan, ja siinä vaiheessa, kun joku olisi reagoinut, olisi ollut liian myöhäistä. Eli ei sen tarvitse olla mikään pitävä asia, joka kestää viikkoja. Se voi kestää tunteja. Kertoman mukaan, kun tämä Maidanin kansannousu oli kireimmillään. Venäjän presidentti Putin soitti Saksan kanslerille ja kertoi Merkelille, että nyt piru on irti, ne on polttamassa synagogoja läpi Kiovan. No tämän, kun tämä sanotaan Saksan kanslerille, se on tietenkin vähän eri merkitys kuin joillekin muille. Mikä oli vaikutus? Vaikutus oli, että Merkel tietenkin heti koko ulkoministeriönsä toimijat selvittämään, että mitä tapahtuu missä. Ei siellä mitään sellaista tietenkään tapahtunut. Mutta kahden päivän ajan Saksa ei tehnyt mitään, koska se ei tiennyt, mikä oli tilanne. Eli yhdellä henkilökohtaisella valheella Venäjä voitti kaksi päivää, jolloin Saksa ei tehnyt mitään. Miten muuten hyväksi käyttää meidän usein? No nämä on kuva surullisen kuuluisista humanitaarista lähetyksistä, jotka siis lähti Venäjältä ja Ukrainan suuntaan. Ja tässäkin hyödynnetään sitä, mitä me koetaan hyväksi. Kuka nyt vastustaisi tässäkin huoneessa humanitaarista kuljetusta? Sehän kuulostaa niin kuin hyvältä asialta. Etenkin kun on valkoiseksi just maalattuja rekkoja. Sielläkin epäilyttävän identtisiä ollakseen humanitaarinen kuljetus, mukaan lukien kuljettajien. Mä epäilen, että siviilitoimijoissa niin ehkä joku tämmöinen kansainvälinen logistiikkayritys FedEx tai DHL, sieltä löytyisi yhtä identtistä varustetta. Tai sitten se oli valtiollinen toimija. No, ensimmäiseen tällaiseen tuli niin kuin koko maailman media suunnilleen keskitty siihen, että mitä nämä on ja mitä viedään, ja siellä saattoikin olla vähän ruokaa. Sitten toiseen keskityttiin vähän vähemmän ja näin. Nyt tässä vaiheessa niitä on ollut yli 50. Ja mä en tiedä, koska mä olisin nähnyt missään suomalaisessa mediassa mitään mainintaa näistä.
No mitä ne on tehnyt? On ne eittämättä vienyt ruokaa, mutta kysymys on kenelle? Ne on myös vienyt raskasta aseistusta. Tietenkin tarvitaan ihan kaikkia pienissä luodista tykin kuulaan. Mutta ne on myös takaisinmenomatkalla, koska se olisi vähän tuhlausta, jos ei vietisi mitään takaisinmenomatkalla. On vienyt kaikki venäläisen ruumiit, joita on paljon, mutta myös joskus ihan kokonaisia tehtaita. Koska Venäjällähän selvisi vähän yllätyksenä, että lähes kaikki heidän käyttämänsä ohjukset oli jotenkin riippuvaisia palikoista, joita tuotettiin vain Ukrainassa. Tai helikopterin osia esimerkiksi, mannerten välissä ohjuksessa. Joten kun kauppaa ei enää saattanut käydä, niin otettiin koko tehdas, siis jokainen mutteri. Se ei ole mitään muuta kuin, niin kuin betoni ulkokuori. Kaikki muut on hilattu takaisin pois. Niin joo, humanitaariseen kuljetukseen, mutta niitä on ehkä käytetty vähän eri tavoilla kuin mitä me mielletään. No sitten se toinen muutos. Meille kaksi tärkeintä suurvaltaa, USA ja Venäjä muutosten keskellä. Kiina on ehdottomasti maailmalle paljon merkittävämpi kuin Venäjä, mutta nyt puhutaankin Suomesta. Nämä kaksi on muutosten keskellä. Me ei tietenkään tiedetä, mitä Trump tuo tullessaan varmasti, mutta on joitakin huomioita. Mutta riippumatta siitä, oliko se Trump tai Hillary Clinton, joka voitti, niin ehkä se keskeisin asia vaan huomioida USA:n ulko- ja turvallisuuspolitiikasta on kolme samanaikaista muutosta. Jos nämä ymmärtää, niin hyvin moni keskustelu, joka saattaa vaikuttaa vähän oudolta Suomesta luettuna, niin ehkä vähän valaisee kuitenkin asioita. Eli yksi on maantieteellinen muutos. Moni on varmaan kuullut siitä, että USA:n fokus on siirtynyt Aasiaan. No tavallaan, koska kylmän sodan aikana fokus oli niin vahvasti Euroopassa, tavallaan pakosta piti keskittyä muualle. Ja hyvin moni Washingtonissa vielä argumentoi, että riippumatta mitä tapahtuu Euroopassa tai Lähi-idässä, Kiina on se juttu. Mutta ehkä se suurin trendi on kuitenkin se, että Eurooppaan ei vain keskitytä yhtä paljon kuin kylmän sodan aikana. Mutta fokus voi olla Aasiassa, myös arktisilla alueilla Lähi-idässä. Eli jatkuvasti tavallaan tasapainoitellaan, minne pitäisi keskittyä, toisin kuin kylmän sodan aikana, jossa kuitenkin pääosin keskitettiin Eurooppaan. Sitten on tämä psykologinen, jonka mä väitän, että on se suuri. Ollaan siirtymässä tai siirrytty jo tämän tilanteen ohjaamista siihen vaikuttamiseen, joka pienelle valtiolle kuulostaa täysin semanttiselta tai tutkijan hörhötykseltä, mutta mä voin vakuuttaa, että amerikkalaisille tämä on uskomaton ero. Toisen maailmansodan jälkeen, paitsi nyt viimeisin poliitikkosukupolvi, se perusteesi on ollut, että tietenkin Yhdysvallat kykenee ohjaamaan, ei aina täydellisesti ja lopputulos ei aina miellytä, mutta kykenee ohjaamaan maailman poliittisia tapahtumia, jos se asettaa siihen ja laittaa siihen tarpeeksi resursseja. Ja nyt todellisuus vain on sitä, että siihen voidaan vaikuttaa. Yhdysvallat voi jotenkin vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu Lähi-idässä, mutta ajatus, että se kykenisi ohjaamaan sitä, niin lienee aika monelle selvää, että näin ei ole. Tämä on vaikea muutos. Ei tarvitse Euroopassa katsoa kuin ehkä ranskalaisia tai brittejä, joilla oli merkittävästi suurempi siirtomaa ja muu tausta. Miten kauan niissä maissa poliittisesti, kulttuurisesti kesti tavallaan tottua siihen, että hei, Intia ei enää olekaan meidän, tai että osa Afrikasta ei enää olekaan yhtä suorassa ranskalaisessa kontrollissa. Ja sitten on tämä käsitteellinen, eli mitä suojataan. Suomessakin tätä keskustelua on käyty, eli onko se onko näitä yhteiskäyttöalueita, valtameriä, ilmaa, avaruutta, onko se flow security, eli oli sitten ihmisten, rahaliikenteen, kaupan erilaisia tällaisia virtoja, onko se ihan kovaa turvallisuutta? Se on mukava, jos ihmisillä on yhtenäiset kaupankoteko- ja koulutusmahdollisuudet, mutta tankit kuitenkin on se perusasia, tai välitäänkö enemmän ihmisistä? Ja tämäkin voi olla ja on osittain akateeminen keskustelu, mutta kyllä mä väitän, että Syyrian siviileille on merkittävä ero, mikä näistä on se tärkein.
onko tärkein pitää kiinni siitä, että Syyrian maa-alue näyttää siltä 5 vuoden kuluttua, kun miltä se näytti 5 vuotta sitten? Tai onko se tärkein asia, että siviilit saa jotenkin palata paikoilleen, riippumatta siitä, onko siellä Assad, joku muu hallitsija tai jonkunlainen orastava demokratia? Se on iso vaikutus, mikä näistä on se keskeinen, tärkein asia, että tehdään. Joitakin arvioita Trumpista, kuten sanoin, tämä on ehkä vähän aikaista, mutta niin kerta tästä on kysytty jo pari kertaa viimeisen viikon kahden aikana, näyttiin yrittää tiivistää niitä tässä. Sisäpolitiikasta. Nyt katsoa hänen, ketä hän on valinnut keskeisiksi toimijoikseen Valkoisessa talossa ja sieltä ulospäin. Niin näyttää siltä, että on 2 vastakkaista voimaa. Tämä niin kuin tavallaan republikaanipuolueen ja konservatiivisen niin kuin eliitin, sanon edustajia, mutta sitä maailmaa paremmin ymmärtäviä. Ja sitten on joitakin ihmisiä, jotka halusi räjäyttää koko homman. Ei tietenkään kirjaimellisesti. Ja aloittaa alusta. Näkee, että Yhdysvallat ei ollut perustettu, perustuslaki ei mitenkään huomioi puolueita tai puoluejärjestelmiä, eli enemmän siihen suuntaan. Ei ole mitään mahdollisuutta tietää, että mihin suuntaan tämä menee. Pyrkiikö Trump jotenkin tasapainoilemaan, tai onko vähän päivän fiilinsä mukaan, että nyt tämä puoli voittaa ja nyt tämä puoli voittaa. Ulkopolitiikka. No se ainoa, joka voidaan sanoa, mutta tämä ei nyt vaadi ennustajalahjoja, on, että epävarmuus kasvaa ja sitten ennustettavuus ja johdonmukaisuus laskee. No ei vaadi ennustajan lahjoja, mutta mä en olisi kirjoittanut tätä, jos Hillary Clinton olisi voittanut. Ja tässä tämä ennustettavuus ja johdonmukaisuus on erikseen, koska molemmilla on merkitystä. On puhuttu siitä, että Trumpilla on jonkunlainen tällainen oudon positiivinen suhtautuminen Venäjään, ja siinä mielessä mikä ettei. Mitä enemmän tavallaan kanssakäyntiä on, keskustelua ja dialogia, niin sehän on vain hyvä. Ja toisaalta hän on vaikuttunut lähes siitä, että miten vahva Yhdysvallat rakentuu vahvan asevoiman perustalla. Eli kysymys on, hän ehkä pitää Venäjästä, mutta voi olla, että hän on yhtä valmis ampumaan venäläisen hävittäjän koneen ala ilmassa kuin joku muu. Eli johdonmukaisuus, mitä hän tekee, niin nähdään. Vaikutuksia Euroopassa. No mä oon just tänään lähettänyt, taitaa olla 3. versio tässä vaiheessa jo, paperista, joka tulee instituutin julkaisemana kohtapuolin, jossa argumentoin, että meillä on institutionaaliset suhteet ja turvallisuusrakenteet. Ei vain NATO, mutta laitoin NATOn tuohon sulkuihin, koska se on se selvin esimerkki. Ja laaja kauppasuhdeverkosto, jotka vakauttaa. Tavallaan rajoittaa minkä tahansa amerikkalaisen presidentin vaihtoehtoja ja kykyä radikaalisti muuttaa transatlanttista suhdetta, USA ja Euroopan välistä suhdetta. Mutta yksittäiset maat, alueet, voi ehdottomasti kärsiä näistä odottamattomista päätöksistä. Tämä ei tarkoita, että se Euroopan ja Yhdysvaltojen suhde hajoaa. Jotkuthan ennusti tätä esimerkiksi 2003 Irakin tai USA:n hyökkäyksen aikoihin Irakiin. Asuin silloin siellä ja Washingtonissa tietenkin ranskalaiset French fries nimettiin uudelleen Freedom fries, rauhan tai siis vapauden perunoiksi ja niin edelleen. Ranskalaiset ja amerikkalaiset tiedusteluosastot jatkoi yhteistyötä ja syvensi sitä niin paljon kuin ehti. Eli kyllä se institutionaalinen, henkilökohtaiset ja muut suhteet, niin käytännössä sit kuitenkin rajoittaa, mitä se presidentti voi tehdä sitten koko suhteet. Toinen suurvalta, Venäjä. Ja en ole Venäjä-tutkija, mutta tietenkin kun katsoo Itämeren turvallisuutta, niin pitää vähän sitä myös huomioida. Ehdotan, että haette tämän tai menette UPin sivuille ja löydätte sieltä meidän UPI-tutkijat. Sen yksi taitaa olla UMS:ssä nyt lainassa, tai lainassa, mutta on siellä virkavapaalla. He on asiantuntijoita
tämän osittain heiltä otettuna. No Venäjä, kaikkia työkaluja, mukaan lukien asevoimat, käyttävä revisionistinen valtio. Nykyinen turvallisuusjärjestelmässä Euroopassa ei Venäjän mukaan ole toimiva. Se ei ainakaan Venäjän näkökulmasta aja Venäjän etuja. Sitä pitää muuttaa. Vaikutusvalta Euroopassa ja Lähi-idässä kasvaa. Lähi-idässä ehkä pääosin nyt, koska Yhdysvallat on selvemmin vetäytynyt, tai ainakin ei ollut niin aktiivinen, joka sinänsä joskus voi olla hyvä asia. Euroopassa ehkä enemmän poliittis-taloudellisesti kuin sotilaallisesti, ainakin vielä. Mutta sotilaallisesti vahvistumassa, ja puhun tästä vähän enemmän, puhun Itämeren tilanteesta, mutta nopea päätöksenteko, koska käytännössähän vähän karikoiden päätöksenteko on sellaista, että presidentti Putin aamutoimillaan katsoo peiliin ja kyselee, että mikä se päätös on, ja sitten se päätös kerrotaan. Okei, se pitää toteuttaa sitten, mutta tätäkin on hiottu. Tämä on ehkä se asia, joka on jäänyt hyvin monilta huomaamatta, että tätä päätös ja sen niin kuin alaspäin valumista, niin sitä on oikeasti harjoiteltu ja se on paljon nopeampaa kuin se koskaan voisi olla meille. Mä oon ihan iloinen siitä, mua pelottaisi, jos mä asuisin maassa, jossa yksi henkilö voi vain päättää, että nyt aloitetaan sota. Mutta tällä on vaikutuksia myös meihin. Kysymys on, mikä on talouden tila? Jo 2014 heti Krimin valtauksen jälkeen niin Suomessakin etenkin talouslehdistössä rupesi näkemään artikkeleja, mutta myös muualla, että eihän tämä voi kestää, ei väkivallalla nykymaailmassa enää saada mitään sen pysyviä etuja, Venäjältä loppuu rahat ja niin edelleen. Tänäänkin taisi olla uutinen siitä, että ensi vuonna oliko se 17% tästä yhdestä kansallisesta tilistä käytetään ensi vuonna ja suurin osa sotilasmenoihin. Se on ihan totta. Meille, suurimman osan mä väitän tässä huoneessa, se, että rahat loppuu kohta, tarkoittaa, että nyt paritaan, painetaan jarrua. Jos me oletetaan, että Venäjä toimii samalla lailla, me tehdään perustavanlaatuinen virhe. Venäjällä voi, vaikka siellä on nyt esimerkiksi eläkkeitä nostettu järjestelmällisesti viimeisen vuosikymmenen puolentoista aikana, joka on osittain tukenut Vladimir Putinia, mutta siellä voidaan vain ilmoittaa, että nyt ei niitä eläkkeitä nostakaan. Tai että niitä lasketaan vähän. Tai otetaan pois jostakin muusta lohkosta ilman, että tulee mitään protestia. Suomessa voisi olla vähän vaikeampaa tai missään muussa demokratiassa. Eli raha voi loppua, mutta ei kukaan tiedä, mitä se tarkoittaa. Noin puolitoista vuotta sitten Putin ilmoitti, että virkamiesten palkkoja alennetaan 10%. Ja voi olla, että kahvihuoneen ääressä niin joku valitti siitä, mutta mä epäilen, että ei ole niin, että me ei huomattu sitä isoa virkamiesten protestia jossakin, sitä ei vain tapahtunut. Ja kyse on siitä, että jos joku menee sanomaan Putinille, että me tiedetään, että ellei öljyn hinta nouse, rahat loppuu päivämäärään X, 2 vuoden kuluttua sanotaan. Silloin hänellä on pari eri vaihtoehtoa. Ääripäät on, aha, nyt painetaan jarrua, yritetään luoda taas paremmat suhteet Euroopan kanssa, toivotaan, että öljyn hinta nousee, sanktiot pois ja kerätään rahaa taas, rauhoitetaan tilanne 4-5-6 vuodeksi. Toinen mahdollisuus on, että sanoo, että minulla on 2 vuotta aikaa, koko homma pitää vielä pakettiin. Eli törsätään kaikki niin kauan kuin sitä on. Joka ei niille, jotka tuntee tavallaan Venäjän ajatusta, niin eihän se ole niin yllättävää. Koska ei tiedä inflaatiosta tai mistään, niin silloin kun itsellä on rahaa, se kannattaa törsätä myös ystäviin, naapureihin ja muihin. Koska sitten ehkä, kun omat rahat on loppu, niin heillä on sitä enemmän. Eli talouden tila ei välttämättä kerro meille kauheasti siitä, mitä Venäjä aikoo tehdä. Tässä on tästä, mä en käy tätä kokonaisuudessaan läpi, mutta yksi kaavio, jolla me yritettiin tavallaan tiivistää tämä kokonaisuudessaan, vain osoittaakseen, miten Venäjän sisä- ja ulkopolitiikka, sotilaspolitiikka,
Ne on tavallaan toistensa peilikuvia. Hyvin useinhan nykyisin kuulee Suomessakin, että sisä- ja ulkopolitiikka on vaikeampi erotella. No se on ihan totta, mutta eihän ne identtisiä ole. Eli jos Venäjällä halutaan vahvistaa omaa kriisinsietokykyä, se tehdään osittain alentamalla ja heikentämällä muiden, koska uskotaan tällaiseen ei absoluuttiseen, vaan suhteelliseen voimatasapainoon. Ja tehdään sisäisen informaation hallintaa, kyllä, Venäjä ei vielä blokeerannut nettiä samalla lailla kuin Kiina. Tosin siellä seurataan, esimerkiksi jos on tarpeeksi luettu bloggari, niin on velvollisuus ilmoittautua ja rekisteröityä valtion kanssa, jonka jälkeen ainakin meikäinen miettisi pari kertaa sen jälkeen, että mitä mä sanon ja kirjoitan. Sitten varmistettu 2011 protestien jälkeen, että ei niitä kauheasti tule monella eri tavoilla. Tämä viimeisin ollaan turvallisuusjoukkojen uudelleen organisaatio oli nyt ehkä se viimeinen piikki siihen. Varmistettiin, että riippumatta miten paljon henkilöä tulee kadulle, niin se hoidetaan. Ja tämä on tietenkin kaikkien kansalaisten luettavissa. Mut sillä ei tavallaan tarvitse uhata enää, koska on pyritty siihen, että politiikkaa tehdään jossakin tuolla. Sitten on se ylin johtaja, joka oikeastaan, hän ei ole vastuussa siitä huonoista asioista. Se on se keskellä oleva porukka. Ja sitten on me kansalaiset. Niille, jotka on lukenut tsaarinajan historiaa, niin ehkä samaa metodia käytettiin myös silloin. Tsaari oli aina hyvä. No sitten tällä puolella. Ja tietenkin strategisia resursseja, eli öljy, kaasu, pääosin, niin käytetään molemmilla puolilla. Sotilaallista voimaa näytetään ja käytetään. Joskus ihan suoraan, Ukraina nyt on esimerkki. Niille, jotka jotenkin vielä uskovat, että Venäjä ei ole mukana, niin nyt yhden esimerkin. Etyjillähän on tämä pienimuotoinen operaatio, tarkkailuoperaatio, ja he toissapäivänä ilmoitti, että hän pääsee katsomaan kahta rajanylityspaikkaa, mitä on sitten 11 Ukrainan ja Venäjän sen lohkon alueella. He pääsee tarkkailemaan paria niistä silloin tällöin, kun heille päästetään. He on kuitenkin tässä vaiheessa jo havainneet yli 30,000 suomennettuna sotilaallisesti tavallaan käyttäytyvän henkilön ylityksen. Eli tuodaan 20-30 henkilön ryhmissä jonkun pakettiauton tai suuremman auton takana. Sitten heille annetaan aseet, kun on tullut Ukrainan puolelle. Ja enää ei edes pyritä siihen, että nyt kaikki olisi lomalaisia, vaan ihan ehkä jopa käskettyä sinne. Mutta tietenkin sitä sotilaallista voimaa voidaan sitten myös käyttää näyttämällä sitä vain. Ei se tarvitse aina käyttöä. Joku miettii ehkä, että miksi ei Ukraina toiminut näitä vihreitä sotilaita vastaan. Osittain, koska Ukrainan asevoimia ei ollut kehitetty vuosikymmeniin. Lojaalisuudet oli vähän siellä ja täällä. Mutta myös, koska Venäjä oli laittanut noin 50 000 sotilasta Ukraina ja Venäjän rajalle. Viesti oli hyvin selvä. Jos te koskette Krimillä olevien sotilaisiin, vaikka ne on meidän, niin me jyrätään kaikki. Eli sitä sotilaallista voimaa aina tarvitse tietenkään käyttää, vaikka sillä olisi vaikutus. Ja viimeiseksi informaatio-operaatiota, disinformaatiota. Ja kyseessä ei todellakaan vain ole se, joka on ollut julkisuudessa eniten esille, eli nämä trollit tai muut. Se on häiritsevä osa, ihan oikea osa, mutta se on vain pieni osa sitä suurempaa kokonaisuutta. No, annan vain maistiaisen. Tässä raportissa sitten katsottiin 10 tavallaan muutostekijää, jotka aiheuttaa riskejä. Ne on kirjoitettu Suomen näkökulmasta, mutta tietenkin ne vaikuttaa muihin. En käy niitä kaikkia tässä läpi.
ensimmäiset 5 ehkä liittyy enemmän sisäpolitiikkaan, viimeiset 6-10 ulkopolitiikkaan. Vaikka ne nopeasti lukee, lukematta, että mitä kaikkea niihin sisältyy ja mitä me suositellaan, että niiden suhteen voisi tehdä, niin näyttäytyykö aika selvästi, että ei tämä kauhean positiivinen lista ole, ja ikävä kyllä muutoksiin ei ole kauheasti odotettavissa mitään. Mäkin kuulen silloin tällä, no, Putinin seuraajahan voi olla niin kuin fiksu tyyppi, hän muu. Näin voi olla, mutta se järjestelmä ei vaikka Putin heräisi huomenna ja haluaisi muuttaa sen, se järjestelmä nyt vain on rakennettu niin, että sitä on yhden henkilön vaikea muuttaa, koska hyötyjät on rakennettu tavallaan verkostomaisesti. Ja sen lisäksi, jos katsoo historian kirjoja, niin palatsivallankumouksissa se on harvoin se liberaaliin, rauhallisin tyyppi, joka on seuraaja. Se on yleensä sieltä toiselta ääripäältä, koska ne on valmis käyttämään häikelemättömiä keinoja. Eli ikävä kyllä, ei itse tarkoituksena, mutta ei kauhean positiivinen lista. No, kolmas sitten. Meille tärkeimmät KV-toimijat turvallisuusnäkökulmasta. YK on tärkeä, hyvin epätäydellinen, mutta tärkeä toimija. Mutta meille EU ja NATO on ehkä kuitenkin ne tärkeimmät. Kaikki täällä lukee varmaan uutisia suht usein, niin ei tarvitse käydä läpi koko EU:n haastelistaa, johon liittyy yhteinen valuutta, terrorismi, pakolaiset, täällä on Brexit, mutta siihen voisi laittaa tähän liittyvän tavallaan populismin. Tässä on Merkel vähän retusoituna näissä kauniisti sanottuna kansallismielisessä anti-islamilaisessa protestissa, jossa oli parikin tuhatta osallistujaa, ja sitten ulkosuhteet, jotka tässä nyt on Putin. Tähän on haastavaa, sille ei käy kateeksi niille, jotka joutuu tekemään tässä. Ongelma on vain, että EU ei ole rakennettu hoitamaan joitakin näistä. Ja se ei ehdottomasti ole rakennettu hoitamaan kaikkia tätä samaan aikaan. 90-luvun aikana oli tavallaan se luksusaika, että saattoi tulla vain yksi kriisi, Balkanin kriisi. Hoidetaan se, EU saattoi tavallaan rauhallisesti syventää yhteistyötä siinä, miettiä, että miten tämä toimii. Nyt käytännössä, vaikka tässä nyt on melkein vuosikymmen, sanotaan Kreikan ja nykypäivän välillä, käytännössä tulee kaikki toisiinsa samaan aikaan. Eli EU on haaste. Sitten toinen toimija, NATO. Mietin, että mikä näissä on se keskeisin asia. Ehkä meidän näkökulmassa se keskeisin asia on muutos. Suomi lähti mukaan NATO-yhteistyöhön Balkanin ja kriisinhallinnan rauhanturvallisen takia. Ja nyt, vaikka se päätehtävä on aina ollut yhteinen puolustus, mutta nyt sitä myös tehdään. Palaan siihen, käyn näitä kuvissa ehkä näkyy tämä. Tässä on suomalainen sotilas toissa kesän Naton yhdessä suurimmasta Itämerenalueellisesta harjoituksesta, Baltoksista. Miksi suomalainen sotilas? No tämä on hyvä kysymys. Tietenkin halutaan vahvistaa yhteistyötä. Tämä harjoitus oli, sanoisin, niin eksplisiittisesti kuin nyt voin sanoa artikla 5 yhteisen puolustuksen harjoitus. Tietenkin, koska Suomi ja Ruotsi osallistui, niin se oli tällainen eri maiden joukkojen yhteistoimintakykyä lisäävä harjoitus. Mutta käytännössä se liittyi Naton jäsenten puolustamisen harjoitteluun. Ja tässä onkin se Suomelle haaste. Niin kauan kun tehtiin kriisinhallinta, oli sitten Balkanilla, Afganistanissa tai jossakin muualla, niin tavallaan aika helppoa. Nyt pitää paljon enemmän miettiä, että miten tämä kerrotaan, missä me halutaan osallistua, että syntyisi jo mielikuva. Joillekin se mielikuva voi olla hyvä, toisille huono, mutta se on aivan eri kysymys nyt kuin ennen. Naton muutoksesta on kirjoittanut tähän reagointi. Ukraina, Krimi oli shokkeja. Kyllä Viro, Latvia, Liettua, Puola oli valittanut, kuten sanoin, jo 2008 viimeistään, että miksi tämä ei ole puolustussuunnittelua.
Mutta silloin piti reagoida nopeasti. Se nyt on kuva amerikkalaisista hävittäjistä, joiden määrää lisättiin parissa päivässä. Obaman puhe Tallinnassa, jossa tietenkin poliittista solidaarisuutta haluttiin osoittaa. Sitten tullaan tähän adaptaatio-osaan. Tämä kuva tukikohdassa Puolassa, jonka ainoa nykyinen tehtävä on puolustussuunnittelu itään. Sen koko kaksinkertaistettiin, koska Naton sisällä nähdään ainakin, että tämä ei ole mikään tilapäinen asia. Ehkä kertomani Venäjästä tavallaan avaa sitä, että miksi nähdään, että tämä ei nyt vuodessa tai kahdessa poistu. Järjestettiin kaikenlaiset tällaisia tässä vaiheessa vielä 2014-2015 alussa symbolisia, ja tässä amerikkalaiset ajoi käytännössä läpi Keski- ja Itä-Euroopan liput ylhäällä. Sitten tajusin, että tämä onkin vähän ongelmallisempaa, koska nämä kaikki jäsenmaat oli liittynyt hyvään aikaan, rauhalliseen aikaan, niin monia perusasioita ei ollut miettiä. Eli se rauhan aikana niin ei ollut mitään laillista perustetta, miten nämä saa siirtää aseitaan maasta toiseen. Yhtenä esimerkkinä. Ja se kertoo jo siitä, että tämä niin kun ajatus, että NATO on nyt vyörynyt itään, niin no tavallaan, mutta ei ollut sopinut, että miten nämä maat voisivat edes mitenkään toimia yhdessä, paitsi kaukana, jos Afganistanissa tai Balkanilla, mutta omien rajojen sisällä niin ei. Ja sitten sanoisin, että tavallaan rauhoittavasta pidäkepelote, ja Suomessahan tämä pelote, kuten myös englanniksi deterrence, alkujaan ydinaseihin liittyvä, mutta liittyy laajasti ajatukseen, että nyt pitää vähän lisätä sotilaallista vahvuutta itäisissä jäsenmaissa niin, että joku ei voi laskea väärin, että minne tahansa voidaan kävellä ilman mitään vastustusta. Kuva olin sattumaisin, olin Tallinnassa yhdessä seminaarissa ja siellä oli sitten tällainen iltapäiväohjelma, koska paikalla oli espanjalainen, täällä taustalla brittiläinen alus, jotka tekee partiointia Itämerellä. Ja voisi kysyä, että no miksi ne oli siellä, koska samaan aikaan saksalaiset ja puolalaiset, siis kaksi maata, joilla taas on rantaviiva Itämerellä, ne oli Välimerellä. Ja mä kyselin tässä, että tämä on osittain se juju, on pakko osoittaa, että kaikki on tässä mukana. Ja tietenkin saada kokemusta toimia eri maiden kanssa ja niin edelleen. Mutta isoja muutoksia myös Naton suhteen, jotka ei ole aina meille ihan helppoja. Sitten neljäs muutosrypäs. Epävarmuus Itämerellä kasvaa, ennustettavuus laskee. Toinen kerta jo ainakin, kun te nähnyt ja varmaan, en tiedä, kymmenes kerta, kun käyttänyt sanoa epävarmuus kasvaa ja ennustettavuus laskee. Tämä on oikeasti pienelle valtiolle iso ongelma, koska me ei kyetä, vaikka luulisi, että pieni nyt on notkea, me ei kyetä reagoimaan yhtä vahvasti, me ei kyetä tekemään yhtä monta virhearviointia kuin joku suurvalta. Yhdysvaltojen ehkä suurin strateginen virhearviointi tai Yhdysvaltojen parin henkilön Yhdysvalloissa viime vuosikymmeneltä hyökkäys Irakiin. Ei se kaatunut Yhdysvaltoja. Minkä tahansa muun maan, niin vaikutus on ollut paljon suurempi. Eli tämä epävarmuus ja tavallaan huono analyysi, huonot päätökset, ne on meille pienelle valtiolle paljon ongelmallisempia. Kuva, Venäjän hävittäjä, sitten tämä pätkä tässä on ruotsalaisesta tiedustelukoneesta kansainvälisessä ilmatilassa. Siipien välillä on noin 7 metriä eroa, eli ei kauheasti tarvitse aivastaa, niin jotain tapahtuu. Ja tämä on ehkä se ongelma. Mä en ole vielä tavannut ketään, joka oikeasti uskoo, että Venäjällä, saatika sitten Euroopan puolella, oltaisiin niin hulluja, että joku vielä luulisi, että iso sota on oikea ratkaisu. Mutta tällaisissa tilanteissa, puhumattakaan tällaisista, tämä on siis venäläinen hävittäjä noin vajaa 10 metriä amerikkalaista merivoimien aluksesta Itämerellä. Tällaisessa se voi alkaa.
Puhuin aiemmin Trumpista ja tästä vaikeudesta, johdonmukaisuus, ennustettavuus varmaan heikkenee nyt. Mitä jos hän vain päättää antaa käskyn, joka olisi oman ymmärryksen mukaan, mitä olen puhunut Suomen ja muiden parin muun maan merivoimien edustajien kanssa, täysin laillista sanoa, että jos tuut noin lähelle, niin saat ampua. Ja kuka sitten tietää, mitä olisi tapahtunut. Eli tavallaan, kuten vaikka tätä vertauskuvaa käytetään vähän liikaa, kuten ensimmäisen maailmansodan aikana, joku tapahtuma, joka silloin, sinä päivänä, ei vaikuta niin suurelta, pari kuukautta, puoli vuotta myöhemmin, sillä onkin ihan eri vaikutukset. No, Itämeri. Sotilaan tasapaino on muuttunut. Monia eri vaikutustekijöitä. Tämä on Ruotsi, joka oletti ikuisuuden rauhan tulleen. Mitään muuta selitystä ei ole sille, että vuosikymmenen aikana alas ajettiin, olisi vielä 1900-luvun lopussa tai 90-luvun lopussa yksi alueen vahvimmista totaalisesti ja keskitettiin kansainvälisiin kriisinhanto-operaatioihin. Tehtävä oli kyetä pitämään pari 1000-2000 ruotsalaista erilaisissa kansainvälisissä operaatioissa, oli sitten YK tai EU tai NATO. Se oli niiden tehtävä. Ruotsissa ei tehty operatiivista puolustussuunnittelua Ruotsin puolustamiseksi yli vuosikymmeneen. Yli vuosikymmeneen ei mitään suunnitelmia, että miten omaa maata puolustetaan. Plus sitten, jos katsoo, että mitä kaikkea ajettiin alas ja laitettiin koipurkkiin. Nyt tänä viikkoinahan tuli ilmoitus, että oli kirjaimellisesti haettu museoista eri laitteiden osia niin, että saatiin edes yksi meritorjuntaohjuspatteri käyttöön. No siis, aplodit siitä, että osattiin tavallaan käyttää mitä oli, mutta ei ehkä siitä päätösten sumasta, jotka johti tähän. Siellähän myös jäädytettiin varusmiespalvelu tai vastaava kahden äänen enemmistöllä. Mä voi kuvitella tilannetta, jossa Suomessa poliittinen järjestelmä hyväksyisi, että näin iso muutos tehtäisiin käytännössä sillä, että yksi tai kaksi henkilöä olisi muuttanut ääntään. No, tehtiinpä kuitenkin ja nyt on taas palaamassa siihen. Eli Ruotsin kannalta, niin olen itse kirjoittanut, että Ruotsi on tällä aiheuttanut tai on tulemassa turvallisuuden kuluttajaksi ja tavallaan tyhjiöksi. Sitten on Venäjä. Jotkut argumentoi tietenkin ihan oikein, että eihän nyt enää mikään näiden asevoimien lukuun, mukaan lukien Venäjän, on mitään verrattuna kylmän sodan lukuun. Jos ihan totta, mutta kaikki tiedämme myös, että kylmän sodan luvut oli osittain paperilla. Saattaa kestää kuukausia tai vuosia, että saataisiin edes käyttöön. Ja silloin vain sovittiin eri lailla. Tarvittiin paljon enemmän esimerkkinä pommituslentoja, että varmasti saatiin silta katkaistua. Nykyisin ei välttämättä tarvitse lentää edes. Se voidaan tehdä ihan maasta. Eli tämä koko ei kerro kaikkea. Venäjän asevoimat on pienempiä. Mutta ne on merkittävästi liikkumankykyisiä rajojensa ulkopuolella kuin kukaan muu, paitsi Yhdysvallat. Tämän vuoden alussa Venäjä osoitti, että ne voi siirtää noin 60 000 sotilasta kolmessa päivässä 800-1000 kilometriä ilmateitse. Se on sellainen määrä sotilaita ja tukijoukkoa, että sillä voi tehdä kaikenlaista. Ei kukaan muu tähän kykene. Eli kyllä, pienempiä kuin kylmän sodan aikana, mutta se kyky tehdä asioita on aivan eri tasolla. No sitten voi käydä läpi Baltian maita ja Suomea vähän mietin tässä lopussa. Mutta sotilaan tasapaino muuttunut. Se on tämä uusi normaalikuva. Ei uutissa enää näy asioita, jotka pari vuotta sitten olisivat olleet uutisarvoisia. Pääosin Venäjän suuret harjoitukset, mutta myös pienemmät toimet. Kyllä ne näkyy niille, jotka seuraa niitä joka päivä, mutta normi kansalaisille niin eipä näy kauheasti. Venäjä järjesti taannoin
kuukausi vähän reilu sitten, tällaisen niin kuin siviilikansallisen harjoituksen, johon sitten osallistui kaikenlaisia yksityissektorin ja valtion toimijoita, muun muassa suojelua, meillä pommi, suojelu muuten käyttöä. Tiedätkö kukaan, miten monta osallistui tähän harjoitukseen? Ja pitää tietenkin antaa pieni informaatio lisää, mutta miten moni ainakin Venäjän mukaan osallistui tähän? 40 miljoonaa. Ei kauheasti näkynyt uutisissa. Täällä ainakaan. No, uusi normaalikuva. Ja sitten, tämä on ehkä selvä täällä istujalla, mutta kyse ei ole vain Ukrainasta ja Krimistä. Ja sanon tämän, koska tämä tulee aika usein esille Suomessa ja Ruotsissa, mutta joissakin muissa paikoissa myös. Jos vain saataisiin Krimi tavallaan ratkaistua, hyväksytään se, että vähän kuten Baltian maat kylmän sodan aikana, ne on nyt ainakin hetkellisesti menetetty ja homma pelittää taas. Ei se mene niin. Tavallaan se olisi mahtava paitsi ukrainalaisille, mutta tavallaan se olisi mahtava, jos näin olisi. Mutta Ukraina on ehkä se paikka, jolloin kenenkään, tai oli vaikea kenellekään sanoa, että tilanne ei ollut muuttunut. Mä nyt vain yhden esimerkin, näitä on liuta muita. Vuosi ennen Krimin valtausta, pääsiäisenä 2013, jotkut ehkä tietää, mihin tämä tarina on menossa, tapahtui Ruotsissa niin kutsuttu ryskaposken, venäläinen pääsiäinen, jolloin Venäjä harjoitteli iskua pariin Ruotsin keskeisistä sotilastukioista. Tietenkin ne pysyi nippanappa kansainvälisillä vesillä, mutta nykyisin kyetään aika tarkkaan näkemään, mitä ne oli tekemässä ja mihin suuntaan. Vähän myöhemmin selvisi, että ne oli oikeastaan harjoittelemassa taktisten ydinaseiden käyttöä näitä kohteita vastaan. Tämä on vuosi ennen Krimiä. Eli se ei ole alkanut vain sen takia. No, tämä näkyy... puhunut liian kauan, mutta tämä näkyy kyllä taas MTS-suunnissa. Eli suuri pomppaus. Ja tässä on Ruotsin vastaavat tarkoituksena vain näyttää, että sielläkin tapahtui tällainen pomppaus, miten sotilaallinen tilanne nähdään, eli uhkaavampana. Ja tämä taas 22% on määrä suomalaisista, jotka uskoo, että seuraavan vuosikymmenen aikana Suomea vastaan kohdistaan sotilaallinen isku tai käytetään ostaan sotilaallista voimaa. No 1/5, ihan hyvä luku. Paitsi, että pari vuotta sitten se oli vielä 6%. Eli kaikki tämä on kuitenkin aiheuttanut, kuten vaan aloitettiin, jonkunlaisen huolen. Ja voisi vain vähän karikoiden sanoa, että 2016 nähtiin sodan uhan virallinen paluu. Nämä on nyt kesällä julkaistusta valtioneuvoston ulko- ja turvallisuuspoliittisesta selonteosta. Tavallaan nämä on selviä, koska jos taas sanottaisiin tämän käänteen, niin kaikkia pitäisi sitä vähän hulluna. Jos joku poliitikko tulisi ja sanoisi, että voin yksi kantaan sulkea pois, että Suomea vastaan ei koskaan käytä sotilaallista voimaa, niin se kuulostaisi ehkä vähän myös naivalta suomalaisesta näkökulmasta. Se, joka on kiinnostava näin henkilökohtaisesti, on, että kirjoitin 2014 lopussa tällaisen ja silloinen ulkoministeri oli vähän eri mieltä johtopäätöksisten suhteen. Ymmärrän toki, että ulkoministerillä hänellä on tietty rooli ja hän pitää sanoa tietyt asiat, mutta suht nopea muutos kuitenkin. No, toi oli ehkä se vähän tummanpuhuvampi osio. Sitten, miksi mun mielestä Suomella on kuitenkin ihan hyvä perussa selviytyä näistä haasteista? Yhteiskunnan perusvakaus on hyvä. Oikeasti. Vaikka nyt jokapäiväiset lööpit tai muuten ei ehkä ihan tukisi sitä ajatusta. Mulla on yksi kartta, joka osoittaa tämän, ja mä oon käyttänyt sitä nyt tietenkin joka vuosi uudempi versio. Nyt parisen vuotta Suomessa ja ulkomailla, ja yleensä saa ihmiset ainakin Suomessa vähän hymyilemään. Eli
tämmöinen niin kuin Fragile State Index, joka on yli 100 eri muuttujen. Siellä on kaikkia koulutuksessa, talouteen, demokratian, lehdistöön, korruption, tasavertaisuuteen. Eli siellä ei voi menestyä vain yhden suhteen. Suomi on aina se ainoa maa, joka on tummimmalla väärä. Se väri vähän muuttuu joka vuosi, mutta Suomi on aina tämä. Sitten tietenkin Ruotsi, Norja, osa Euroopasta, Kanada, näin. Eli kokonaisuudessaan me asutaan maassa, joka muulle maailmalle, maapallolle, on aikamoinen idylli. Ja tämän takia mä väitän, ei mahdoton, mutta vaikeampi vaikuttaa näillä, en käy keskustelua, miksi hybridisota on surkea termi, mutta ymmärrätte kaikki ajatuksen, että voidaan vaikuttaa monella eri tapaa valtion. Suomi on oikeastaan aika kova pähkinä tässä verrattuna Ukrainaan tai moneen muuhun maahan. Sitten toinen oli tämä laaja turvallisuus ja vahva viranomaisyhteistyökulttuuri. Tätä uudistetaan, mutta yleensä näytän tämän huomioon, että tässä on Suomen puolustuskyky. Se on vain osa tätä. Tämä löytyy myös puolustusministeriön, valtioneuvoston ja turvallisuuskomitean kaikilta sivuilta. Ajatus on, että nämä on niitä kaikenlaisia muita ylätason ajatuksia ja ketkä on vastuusta niistä. Turvallisuus ei vain ole sitä puolustusta. Mutta sitten kuitenkin meillä on tämä yleensä puolustuksen, mutta ei aina liittyvä yhteistyöverkosto. Tässä nyt on ottanut Suomi-Ruotsi-yhteistyön, sehän on kehittynyt uskomattoman nopeasti. Ruotsalainen Gripen suomalaisessa maantietukikohdassa, rannikkojääkäreitä. Kiinnostavasti tämä kuva on oikeastaan melkein 3 vuotta vanha, kun ruotsalaiset osallistuivat jo ennen kuin tämä yhteistyö virallistettiin erään suuren suomalaisen sataman suojaamisharjoituksen. Kysymys, jota on yhden ruotsalaisen kenraalin kanssa vähän tässä miettinyt, on se on helppo tavallaan ilmavoimien, merivoimien, maavoimien tehdä yhteistyötä, tai helppo ja helppo. Mutta sitten poliittisesti, ollaanko me valmiita aloittamaan sota samoista syistä? Hän käy meidän tekstin perustajalle läpi, mutta se on oikea kysymys, joka pitää miettiä, ennen kuin mitään hyvin peruuttamatonta tehdään yhteistyön suhteen. Koska jos vastaus on ei, niin reaktion pitäisi olla sama kuin olin 2007 tekemässä yhdessä projektissa, haastattelin eri ihmisiä Jenkeissä, olin Pentagonissa siellä Euroopan pääpolitiikan vastaavaa henkilöä haastattelemassa. Ja projekti liittyy sitten NATOon ja hän sanoi, että Charlie, että ellei enemmistö Suomen kansasta ole sitä mieltä, että hyökkäys Istanbuliin tai Pariisiin tai Osloon on sama asia kuin hyökkäys Tampereelle tai Lappeenrantaan. Hän ei käyttänyt Helsinkiä, mutta halusin ehkä osoittaa, että hän tuntee muiden kaupunkia. Ellei tämä hyökkäys ole sama asia teille, teidän ei missään nimessä pidä liittyä. Koska silloin suurin osa ei ymmärrä, mitä tarkoittaa olla liitossa toisten kanssa. Ja mä väitän, että tämä pätee kyllä ruotsalaisiin yhtä hyvin. Pätisi norjalaisia ja tanskalaisiin. Pitää ymmärtää, että se on molemmin puolin sitten suhde. Pohjoismainen yhteistyö, tästä en sano mitään muuta kuin, että se on ihan hyödyllistä, mutta se ei ole suunnitteluperussa. Eli harjoitellaan, sillä ehkä on tällainen niin kutsuttu fleet in being-efekti, eli mahdollinen vastustaja tietää, että kyllä ne suomalaiset, ruotsalaiset ja norjalaiset ilmavoimat oikeasti voi toimia yhdessä, jolloin puhutaan jo parissa sellaista koneesta, mutta me ei tiedetä. Se on ehkä se hyöty. Ja sitten USA. Yhteistyö. Tässä on, kun amerikkalaiset koneet oli keväällä harjoittelemassa täällä, joka ei siis ollut uusi asia, mutta ehkä se oli uusi asia, että ne oli harjoittelemassa yhdessä idemmistä tukikohdista ja sitten suomalaisia varusmiehiä, reserviläisiä ja amerikkalaisia merijalkaväen tyyppejä. Tämä on uutisissa, mutta mä väittäisin, että se suurempi tärkeä asia on, kirjoitin tästä 4 vuotta sitten, Yhdysvaltain Suomelle myydyt asejärjestelmät. Jos haluaa, niin voi ladata sen UPin sivuilta.
Mutta se kertoo jotain tämän vakavuudessa, että Yhdysvallat myi sen Suomelle. Se otti itse sen käyttöön, myi sen Australialle ja sitten Suomelle. Yhdysvallat myi tämän Suomelle ennen kuin se myi sen yhdellekään NATO-jäsenmaalle. Jos kysyy amerikkalaisille, että tämä on heidän kruunun jalokivensä, niin jotain se kertoo siitä suhteesta, että ne kuitenkin tietenkin omien intressien takia myös myy sen. Mutta päätetään tähän, vaikka sanoin, että turvallisuus on enemmän kuin vain nämä sotilaallista puolustusta. Olin vuoden alussa oikeastaan ensimmäinen puhumistilaisuus, oli Ruotsissa täällä kuin Sälenin Rikskonferenssi puhumassa. Ja tehtävä oli kommentoida Suomen ja Ruotsin, tai Ruotsin sotilaallista suorituskykyä. Ja mä yritin sitten tehdä sen niin diplomaattisesti kuin mahdollista, mutta se pääpalaute, minkä mä sanoin, oli sitten sotilailta tai siviileiltä, poliitikoilta, jotka oli siellä, että ei ollut koskaan ymmärtänyt, mitä tarkoittaa oikeasti, että on toimiva puolustusjärjestelmä. Koska mä sanoin, että Ruotsilla on puolustusvoimat, Ruotsilla on hyviä suorituskykyjä, mutta Ruotsilla ei ole puolustusjärjestelmää, missä nämä olisi jotenkin sovitettu yhteen. Puhumattakaan, että olisi siinä vaiheessa ollut niin kuin mietittyjä suunnitelmia, en olisi harjoiteltu. No, osa siitä järjestelmästä on yhteistyö, suomalainen ja ruotsalainen hävittäjä. Sen jälkeen tässä vähän enemmän high-tech-aseistusta, mutta ei missään nimessä se tavallaan kärki. Yhtä hyvin keskitytään siihen, missä me ollaan hyviä. Eli vähän vaikeat olosuhteet ja yksittäiset sotilaat, ryhmät. Kyber, yksi alue, jossa reserviläisten käyttö on ehkä vielä tärkeämpää kuin muualla. Missä ne maailman parhaat hakkerit löytyy? No, yksityissektorilta. Ja voin sanoa, tunteen ainakin jonkun, niin ne ei myöskään juokse kauhean pitkälle Cooper-testissä. Mutta hällä väliä. Ja mä oon iloinen, että nykyinen järjestelmä osaa hyödyntää heitä paljon paremmin, kun sanoo, että sä oot maailman paras tossa, mutta sä menet kuitenkin konekivääriampujaksi tänne jonnekin ryteikköön. Tää on ehkä ollut hyvä kehitys. Sitten tässä on Suomen puolustusvoimien tiedustelupäällikkö, eli median käyttö on oleellinen osa sitä. Jos on katsonut ajatuksella läpi kaikki viimeisen puolentoista vuoden aikana puolustusvoimien ulosantamat videot, niissä on selvästi mietitty, mitä halutaan viestiä Suomen suorituskyvystä, reserviläisistä, varusmiehistä, maanpuolustustahdosta. Ei niitä laiteta sinne suunnanputikassa. Sitten tämä yhteistyö, tämä oli harjoituksessa, joka oli Helsingissä. Se näkyy nippa-nappa, mutta poliisi, tulli, puolustusvoimien ja rajan väkeä kaikki samassa kuvassa, vaikka nyt vähän näyttää samanlaiselta eri värisinä. Mutta tämäkin on, se on oikeasti globaalisti aika uniikkia, miten nämä viranomaiset tekevät yhteistyötä. Tietenkin aina kun ne tapaa, niin sitten on kauheasti asioita, joita voitaisiin parantaa. Mutta sitten ei tarvitse mennä kuin Ruotsiin, puhumattakaan muun Eurooppaan, Jenkkeihin, niin tämä on aika uniikki asia. Tai hyvin uniikki asia. Ja sitten mietitte, että mikä tämä suuri kuva ja miksi tämä on, se on Helsingin satamasta. Mutta me myös kehitetään joitakin ihan omia asioita. Tarkoituksella otin tämän kuvan, koska tässä on ehkä yksi maailman parhaimmista merivoimien aluksista omassa luokassaan. Se on vain tietenkin naamio väritetty, että tässä on etäisyyttä ehkä 50 metriä ja se ei kauhean hyvin näe Helsingin keskustassa. Sen näkee ehkä, koska tässä on vähän tämä neliskulmainen juttu, joka on sen tutka. Kesämökki on saaristossa, voin sanoa, että aurinkoisella päivänäkin toi on tosi vaikea nähdä alle kilometrin jotakin. Pari kilometriä, niin ellei tiedä mitä hakee, niin tosi vaikea nähdä. Ja se tietenkin naurattaa aina silloin tällöin vierailevia ihmisiä, että okei, kiva, että on maasto väritetty pieni vene. Mutta näytin niitä brittiä ja espanjalaisia aluksia. Ei ne nyt ihan samanarvoisia, mutta meidän alueella niin aika lähellä. Yleensä sotilasasiamies, joka on ollut pari vuotta Suomessa, niin rupeaa ymmärtämään, että nämä on oikeasti miettinyt, mitä ne haluaa ja mitä ne tarvitsee, eikä vain hankkinut, mitä joku muu on ajatellut myydä meille.
Mutta mä oon puhunut aivan liian kauan, eli jätetään puhe tähän ja haasteita, kysymyksiä ja kommentteja. Jos mietitte, mikä tämä on juliste Helsingin olympialaisista tosin vuodelta 1940. Juliste on keväältä 1939 ja sitten tietenkin, kun me kaikki tiedämme, joitakin kuukausia myöhemmin meille tulikin muita tekemistä. Muistutuksena vain siitä, että meidät tullaan yllättämään näillä kommenteilla. Kiitos. Venäjän autonominen asema tässä strategiapelissä. Siinä on hyvin kapea maakaistalle EU-maata Kaliningradin ja Valko-Venäjän välissä. Onko Valko-Venäjän roolia ja minkälainen? Taas en sen alueen tutkija, mutta niin meillä on yksi valko-venäläinen tutkija puhunut muiden kanssa. Ehkä sanotaan näin, että ehkä on ymmärtänyt tämän roolin, mutta niin on myös Venäjä ja ehkä myös EU. Joitakin liikkeitä näyttää siltä, että halutaan ainakin tehdä vaikeammaksi, että Venäjä voisi toteuttaa Ukraina-tyyppisen skenaarion myös siellä. Mutta toisaalta nähdään, että jos nyt sekä sisään että ulkopoliittisesti, jos nyt lähdetään liikkumaan liian nopeasti EU:n suuntaan, niin sekä sisäinen että ulkoinen hataruus voisi tulla esille. On se keskeisessä roolissa, ja he tietävät. Miten näet huoltovarmuuden merkitys, kun tämä Itämeren voi sulkeutua yksi-kaksi? Onko sillä mitään merkitystä tässä nykytilanteessa? Erinomainen kysymys, josta pari kollegani yleensä tehdään. Pidemmät raportit on aina tehty yhdessä, lyhyemmät paperit voi olla yksittäisen tutkijan, niin he just tänään julkaisi UPin raportin. Niin jos se kiinnostaa, niin vilpittömästi voin sanoa, että kannattaa mennä UPin sivuille ja ladata se. Eli melkein niin tuore kuin voi olla. Ehkä se pääviesti on, että huoltovarmuus on kuitenkaan luonteeltaan se on muuttunut, eikä voida palata siihen vanhaan aikaan, jolloin on kaikki varastoitu pitkäksi aikaa. Se ei ole käytännössä mahdollista, eikä se ehkä taloudellisesti ja muutenkaan olisi järkevää. Mutta se ei myöskään voi olla täysin virtuaalista, missä oletetaan, että jossakin hamassa verkostossa kyllä niitä antibiootteja ja muita on. Ja sitten kyllä me saadaan ne, koska kuten näytin siinä kuvassa, niin se todennäköisyys, että vain yksi lähialueen maista joutuisi kriisiin ja kaikki muut istuisi siellä lomarannalla on aika pieni. Merkitys on suuri ja tässä taas mä sanoisin, että me ollaan globaalisti nähtynä uniikkeja, koska Suomi ylläpiti ja ollaan mietti uudelleen huoltovarmuuttaan siinä aikana, kun käytännössä muu maailma, etenkin Eurooppa, laittoi sen koipussiin. Eli ymmärrettiin, että mitä se tarkoittaa, jos iso osalla tehtailla, niin varastoja on ehkä viikoksi tai kahdeksi viikoksi tuotantoon. Mitä silloin pitää tehdä huoltovarmuudessa? Tätä tarkoitan modernisoinnilla. Mietittiin, mitä eri asioita pitää tehdä eri lailla. On tärkeää ja itse yleensä, ja ehkä voi mainostaa täälläkin, niin että ehkä se paras asia, joka yksittäinen kansalainen voi tehdä, on varmistaa, että oma hätävara ja suunnitelma löytyy. On nimittäin iso ero, ja sehän ei vaadi sotaa tai mitään muuta, sehän vaadi mitään muuta kuin sähkökatkon. Iso ero, jos 3-5 päivää jotenkin selviytyy itse ja perheen ja ehkä naapureiden kanssa ilman valtion minkäänlaista apua ja tukea. Oli esillä tämä, että turvallisuuspoliittinen tilanne on horjunut tai muuttunut. Mikä on niin kuin te arvioinne? Leningradia on pikkuhiljaa varusteltu, sinne on tullut sitten käymään tai olemaan muutama
korvetti. No, NATO on laittanut Baltian maihin ilmavalvonnan. Nyt kun sinne, Amerikka heitti sinne kiireellisesti Ukrainan kriisin jälkeen laskuvarjokomppaniat yksi per Baltian maa. Nyt sinne tulee NATOn pataljoonat ja sehän on huomattava painopisteen muutos ainakin toistaiseksi sitten lännen hyväksi. Näin, että on huomattava painopisteen muutos, jos huomioi Naton tilaa 2013. Nehän on kansallisia joukkoja, koska tunnetusti Naton joukkoja ei ole. Eli meitä lähempänä ovat britit, joilla on Viron vastuu, jota sitten rotatoidaan, jos tämä nyt vuosia ylläpidetään. Mä oon ymmärtänyt, että sekä jäsenmaat, ja tässä pitää huomioida, että Naton jäsenmaiden sisällähän on suunnilleen yhtä iso hajonta kuin EU:n, ei nyt ehkä YK, mutta EU:n suhteen. Joidenkin mielessä se pataljoona oli ihan liian iso. Toiset olisi halunnut sinne niin kuin prikaatin, eli puhutaan 4,000–5,000 sotilasta. He miettivät hyvin pitkään, että minkä kokoinen on, no ensinnäkin poliittisesti realistinen. Sitten, minkä kokoisia sinne halutaan laittaa. Ja mikä olisi se koko, jota tavallaan objektiivinen, rationaalinen venäläinen sotilasjohto ei voisi pitää uhkana, jolloin päädyttiin kokonaisuudessa tähän pataljoonaan. Koska vaikka se nyt on, joo, voi olla hyvin vaikuttava ja tärkeä, niin sanotaan nyt 600–800 sotilasta, niin eihän sillä kauhean pitkälle pötkittäisi, jos Hämeenlinnaa pitäisi puolustaa, mutta sillä ehdottomasti ei Hämeenlinnaa vallattaisi, ellei täällä kaikki olisi suunnilleen nukkumassa eikä välittäisi asiasta. Ja tämä oli se ajatus, että okei, mikä on se koko pataljoona, jolla ei nyt kukaan venäläinen kenraali rationaalisesti voi ajatella, että täällä uhataan Pietaria. Se, että mitä tehdään uutisissa propagandamielessä, se on aivan eri asia. Mutta se oli haaste. Venäjän suhteen niin syy, miksi mä mainitsin tämän nopean esimerkin harjoituksen, jossa siirrettiin joukkoja paljon, että se on ihan totta, että Venäjä ja Suomen rajan läheisyydessä ei ole läheskään niin paljon varuskuntia kuin oli kylmän sodan aikana. Täysin totta. Se on myös totta, että se on vähemmän relevanttia, koska heillä on suurempi osa ammattisotilaita ja niitä kyetään siirtämään pitkiä matkoja. Nähdään, miten Venäjä reagoi jollakin tavalla, mutta senhän ei tarvitse olla symmetrinen. Ei se tarkoita, että Venäjä ilmoittaa, että nyt laitetaan vastaava määrä tai vähän isompi määrä siihen rajalle tai mitään muuta. Loppuviikosta julkistetaan puolustusselonteko, joka on ensimmäistä kertaa irti ikään kuin turvallisuus- ja puolustusselonteosta. Erittäin mielenkiintoinen paperi, että millä tavalla itse tai tämä muu tänä syksynä täällä esitelmä nyt ryhmä on kyennyt vaikuttamaan tähän tulevaan selontakoon ja minkälainen mahtaa olla se keskustelu, joka nyt viikonvaiheessa siitä syntyy, koska siinä nyt jo otsikonkin perusteella joudutaan menemään syntyihin syviin, mikä on tämä tilanne. Itse tuossa totesitte Kalvoissa yhdessä oli tämä, että nyt on tämä uhka myönnetty ja siinä dialogissa komiantin kanssa että tuli ikään kuin selväksi, niin siinä saattaa olla jotain aika radikaalia uutta ja minkälainen on median sitten avaama keskustelu asiasta, onko siitä mitään tuommoista ennakkoarviota? No, jos puhutaan samasta, tietenkin näitä selvityksiä, selontekoja ja eduskunnan valiokuntien kommentteja on tullut vähän, jos mä sanon, liukuhihnalla positiivisessa mielessä, koska se avaa kaikille, mitä ollaan ajateltu, niin itse puolustusselonteko, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin se on nytten, se on työnnetty ensi vuoden alkuun käytännössä. Voi toki olla, että se jyvitetään vähän aiemmin, mutta me odotettiin, kun
tämä NATO-selvitys annettiin vapunaattona ja turvallisuuspoliittinen, ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko juhannuksen aattona, niin me oletettiin, että eikö joulupäivä olisi ihan hyvä tälle. Mutta nähdään, mikä on sitten ehkä se, miksi sen keskiö, että mitä siellä olettu. Mulla ei ole mitään pienitäkään havaintoa, että miten toimittajat ja toimitukset on ajatellut, että miten, minkä ne nostaa sieltä kärkenä. 10 upivuoden aikana niin on syntynyt jonkunlainen kuva, että mitkä asiat ehkä kiinnostaa enemmän, mutta yhtä usein tulee totaali yllätyksenä, minkä asian joku toimittaja on nostanut kärjeksi. Tässä mä kuvittelisin sodanajan joukkojen koko, se, että käytännössä lyödään lukkoon, että ilmavoimat ja merivoimille hankitaan sitten uudet alukset. Mutta haastava se on, kerran kaikki täälläkin tietää, että mihin Suomen puolustusvoimia on suunniteltu käyttävän, ja toisaalta on tämä kulttuuri, että ei haluta puhua niin avoimesti siitä, eikä haluta oikeastaan puhua monista asioista, vaikka ne olisi lehdissä luettavissa. Mainitsin tämän ohjuskauppapaperin, josta puhuin. Olin kirjoittanut sinne, että Suomi on tällä summalla tilannut tällaisia ja siinä ensimmäisessä sopimuksessa on 70 ohjusta maks. Siitäkin tuli palautetta. Nyt on joku niin kuin sotasalaisuus. Sanoin, että ei tämä mikään sotasalaisuus, jossa osaat käyttää Googlea. USA:n kongressin sivuilla nimittäin näkyy kaikki nämä hyvin avoimesti kirjoitettu, mikä on kauppa, mitä saadaan ostaa, koska ja niin edelleen. Se, että Suomen valtio ei kerro näitä asioita, ei tietenkään tarkoita, ettei kukaan muu voisi kertoa. Mä kuvittelisin, että siinä puhutaan vähän enemmän Suomen ja Ruotsin yhteistyöstä. Varmaan jotain pitää kirjoittaa EU:n syvenevästä puolustusyhteistyöstä, mutta siinä kannattaa aina huomioida, että EU:lle puolustusyhteistyö on yhtä kuin kriisinhallinta, sotilas, puolustusteollisuus, ja siinä ne olikin. Ehkä joku yleistä yhteistyötä, mutta ei se tarkoita puolustusta niin kuin me Suomessa se asia mielletään. Koska käytännössä EUlla on NATO, tai EU-jäsenillä on NATO. Tulee kiinnostava katsoa. Se, joka itseään mietityttää, on, että aiotaanko, jos otetaan nämä merivoimien ja ilmavoimien uudet alukset, heitetään nyt 10 miljardia, mä vähän epäilen, että se on kalliimpi lasku, mutta sanotaan 10 miljardia. Todetaanko, koska se on se helpoin ratkaisu poliittisesti, vaan että ne tulee erillisrahoituksen, ihan kuin ne tulisi jostakin niin kuin taivaalta tippuen, tai jonkun mitään mietintää, että okei, erillisrahoituksena kiva, mutta tarkoittaako, että otetaan lisää velkaa, tai mitä se käytännössä, missä se raha käytännössä otetaan niin, että se voidaan maksaa muille. Mä vähän epäilen, että nyt on liian aikaisin ottaa kantaa siihen, eikä kenelläkään mä varmaan mandaattia tai halua tehdä niin. Onko Suomen NATO-ovi nyt sulkeutunut Trumpin valinnan myötä, ja jos ei ole, niin mitä siitä seuraisi? Tai miten Venäjä suhtautuisi, jos Suomi liittyisi NATOon? En tiedä, onko tämä kuuluisa NATO-ovi tai optio nyt veden alla, niin sanotusti optiokielellä. Virolaiset usein puhuu siitä, että he saattoi liittyä, kun kaikki tähdet oli just tarkalleen oikeassa paikassa. Yhdysvaltojen sisäpolitiikan suhteen, Euroopan politiikan suhteen, se mitkä oli odotukset Venäjällä, että se toimi tavallaan kaikki just silloin, ja he sanoivat hyvin avoimesti, että jos he olisivat odottaneet edes 5 vuotta 2009-10, niin se olisi ollut vähän vaikeampia, ja että se on niin kuin heidän näkymän mukaan, heidän jäsenyys olisi nyt aika tiukassa. Mä en tiedä, kuvaako se, onko tämä heidän viestintää Suomen suuntaan tai mitä, mutta tämä on selvästi heidän näkemys. Ei kai se poissuljettua ole siinä mielessä, että
Trump henkilönä näyttää pitävän siitä, että no, hän oli TV-ohjelma, tähän tarvitsisi tehdään erilaisia diilejä. On ainakin joissakin kohdissa indikoinut, että hän ymmärtää, että suurvalloilla kaikilla, Yhdysvalloilla, mutta Venäjällä ja Kiinalla ja näin, on luonnollisesti intressipiirit, joihin muuten, niin kuin, joka tarkoittaa, että he voi vaikuttaa esimerkiksi naapurimaiden politiikkaan vähän enemmän kuin muut. Ehkä se pelottavin mahdollisuus on, että saadakseen Venäjän tekemään yhteistyötä muualla, Trump voisi hyväksyä jonkunlaisen diilin, jossa sovitaan A, Ukrainan yli Krimin suhteen. Mä pidän sitä... No, se on mahdollista. Mä en näe, että Hillary Clinton olisi koskaan tehnyt tällaista diiliä. Ja tää on ehkä se ero. Mä en usko, että Obama tai Hillary Clinton olisi koskaan tehnyt mitään suullista diiliä, jossa tavallaan myydään ukrainalaiset tai osa Ukrainasta Venäjälle. Ja samalla sanotaan, että joo, NATO ei enää laajene nyt tänä aikana. Donald Trumpin suhteen se on mahdollista. Mä en tiedä, onko se todennäköistä, mutta se on mahdollista. Ja tämä on se ero niin kuin nollasta, esimerkiksi yhteen, mutta se enää on nolla. Eli se on nolla piste jotain todennäköisyyttä. Se toinen osa. Miten Venäjä reagoi? No täällä mä mainitsen, että mä olin 2007 tekemässä projektia. Se on mun ensimmäinen suurempi projekti UPissa, jossa yritettiin vain selvittää, että miten NATO on muuttunut ja muuttumassa. Ja yksi kollegoista kirjoitti sitten osat, jotka liittyy Venäjän reaktioon, ja silloin jo nähtiin, että olisi todennäköistä, että Venäjä käyttäisi hyvin laajaa skaalaa sen tavallaan työkalupakista, poliittista, taloudellista, me ei yhtään poissuljettu tällaista rajoitettua sotilaallista toimintaa. Ja mä nyt en ole nähnyt syytä uskoa, miksi tämä olisi siirtynyt positiivisempaan suuntaan, tämä meidän 2007 näkemys. Tuossa oli Skalis. Erinomainen kysymys, jonka mun kompetenssi ei riitä. Mä voin kuvitella, koska Suomen rajavartiostohan on luonteeltaan hyvin erilainen kuin esimerkiksi Ruotsin Gränsbevakning. Tai siis tulli. Joo, mutta tämä, että Suomella on niin kun eri historiallisista syistä näitä on laitettu yhteen eri lailla ja voi olla, ja varmaan ihan hyvä, katsoa, että miten ne kannattaa laittaa uudelleen yhteen. Mutta kuten sanoin, en tiedä tarpeeksi. Joo, kaksi lausuntoa. Kun Baltian maat liittyivät NATOon 04, presidentti Haloselta kysyttiin, että mikä on Viron NATOon liittymisen merkitys Suomelle. Halonen ilmoitti, että ei ole merkitystä. No se lausunto ei tullut todennettua, koska Venäjä ei toiminut niihin aikoihin aktiivisesti. No, presidentti Niinistöltä kysyttiin Ruotsissa Sälenin turvapäivillä, että mikä on tämä merkitys. No vastaus tuli, Viron NATO-jäsenyys on omiaan vähentämään jännitystä Itämerellä ja päinvastoin siis lisäämään alueen turvallisuutta. Kun ajatellaan, mitä sen jälkeen on Venäjä aktiivisesti toiminut, niin tämän lausunnon merkitys on kyllä sitten romuttunut aika lailla. Siis Niinistön tai Halosen? Niinistön. Niinistö. Mä voin hyvin nähdä tavallaan tutkijana ton argumentoinnin. Mä esitän vastakysymyksen, mikä olisi Viron, ja otetaan nyt Liettua ja Latvia mukaan siihen. Mikä olisi heidän yhteiskunnallinen, taloudellinen ja turvallisuustilanne nyt, jos he ei olisi NATO-jäseniä? Toisin sanoen, uhkaisiko heitä sama kuin Ukraina? Mä en tiedä, mutta ainakin kannattaa huomioida. Mä luulen, mä en
tunne häntä, mutta mä voisin kuvitella, että tämä ajattelu oli presidentin takana. Tämä on kiinnostava. Mä ymmärrän, että presidentillä ja ministerillä heidän pitää sanoa tiettyjä asioita, vaikka on eri mieltä joskus. Get it. Mutta se kuuluu työtehtäviin, luontaisetuihin. Mutta Suomessa on kyllä havaittavissa tällaista vähän jakomielisyyttä, että toisaalta Naton, sä selonteossa, jonka mainitsin, Naton niin kuin lisääntynyt aktiivinen toiminta jäsentensä puolustamiseksi nähdään Itämertä vakauttavana asiana. Tämä on hyvä asia. Ja toisaalta sitten sama henkilö voi sanoa, että mutta Ruotsin jäsenyys romuttaisi tämän kaiken. Joo, näin voi argumentoida, mutta se vain kertoo tässä jakomielisyydestä, että mikä on hyvä yhdelle maalle, voi olla tosi huonoa ja koko alueelle ja sinne maalle. Tavallaan riippumatta vastauksesta, niin se tekee tutkijan työn vähän vaikeaksi, koska ei aina tiedä, että oliko tämä nyt lausuttu tiettyä kohdeyleisöä tai paikkaa silmällä pitäen, tai onko ne oikeasti tätä mieltä, mitä ne sanoisi, kun ei enää ole ministereitä ja niin edelleen. Tietenkin ollaan Trumpin suhteen huomattu, että ei ole mitään eroa. Voi sanoa ihan mitä tahansa. Siis kyllä, ehdottomasti, jonka takia halusin näyttää tuon kartan ja muistuttaa, että Venäjän niin maantieteellisen näkökulmasta, niin heillä nyt kaksi keskeistä aluetta on tosi lähellä heidän niin raja-alueitaan, toisin kuin Moskova, joka nyt on vähän niin kuin syvemmällä. Kyllä, se nyt on näin ja se olisi sitten mukavasti. Tämä maantieteelle emme voi mitään, ja kaiken viisauden alku on tosiasioiden tunnustaminen, niin ne kuulostaa helpolta vastauksilta, kun se ehkä oikeasti on niin selvää, mutta siinä mielessä maantieteelle emme voi mitään on, että kun Pietaria lähdettiin rakentamaan, mitä 300 vuotta sitten, niin kyllä se Suomen asemaan aika pitkäksi aikaa sen jälkeen vaikutti ja vaikuttaa vieläkin. Vain on hyväksyttävä. Se ei tarkoita mun mielestä, koska mä en hyväksy ajatusta, että itsenäisillä valtioilla pienilläkään pitäisi olla jonkunlainen vastuu aina varmistaa, että nyt tehdään vain mitä naapuri haluaa. Tietenkin se voi huomioida, ei nyt tyhmiä asioita tarvitse tehdä, mutta koska näen maailman niin, niin se, että meillä on tämä pitkä raja, jolla on Pietarin lähellä, niin ei tarkoita, että meidän ei pitäisi miettiä, että miten me turvataan Suomi parhaiten, koska mitä jos Venäjä vähän paranoidisti näkee, että yhtäkkiä Suomi uhkaa. Siis 4 vuotta sitten täällä kävi venäläinen kenraali Makarov, ja hän muun muassa syytti Suomea siitä, että nyt ollaan järjestetty tällainen sotaharjoitus, jossa myös näköjään joukot liikkui eteenpäin, eli hänen mielestään hyökkäsi, ja sen nimi oli Itä 12. Joo, koska me järjestetään sellainen aika usein, me myös toimitaan kuten lähes kaikki muut maailmanvaltiot, eli nimetään sotaharjoituksia vähän sen perusteella, että missä niitä järjestetään suht rationaalisesti. NATO on pitänyt Baltops-harjoitusta aika pitkään, se kertoo, että missä harjoitellaan. Niin, tavallaan, joo, huomioidaan raja, mutta että se jatkuvasti vaikuttaisi meihin niin, että nyt pitää katsoa, että mitä Venäjällä tästä pidetään, niin mun mielestä se ei ole normaali lähestymistapa. En mä usko, että venäläiset pelkää, että suomalaiset hyökkää Venäjällä, vaan se, että meidän kautta on menty aika monta kertaa isottelemaan Venäjällä. Siitähän siinä on kysymys. Et meillä oli 41 tuli saksalaisia, että oli vaan lomaa viettää, mutta niin sanottu ole aseet mukaan. Ja Vaasan poliisi soitti ministerille, että mitäs minä teen, kun täällä on saksalaisia aseiden kanssa. Niin Vaasan poliisi ei tiennyt, että saksalaiset tuli vaihin Vaasaan.
sanoa kuin totta. Mä en johtaisi siitä sitä, että meidän ei pitäisi harjoitella. Joo, kyllä mä varmistaisin, jos olisin puolustusministeri tai puolustusvoimien komentaja, että ehkä ei kuitenkaan tarvitse kutsua amerikkalaisia, en nyt tulisi tänne, mutta amerikkalaisia ydinasepommittajia Suomeen. Nyt jonkunlainen raja, mutta ajatus, että nyt ei pitäisi harjoitella, koska Venäjä valittaa siitä, niin ei, voidaan ottaa huomioon, miten suunnitellaan harjoitus, miten siitä viestitään, mutta yhtä hyvin voisi kääntää kysymyksen toiseen suuntaan, Venäjän suuntaan, koska kyllä sieltäkin tullut länteen aika paljon tänne suuntaan historian saatossa. Kyllä ne pari kertaa tänne yritti, ainakin isoisä näin väitti, mutta minulla on tuossa kädessäni lehtileike eilisestä Hämeen Sanomista. Tämä yläkerta näkee se. Harri Järvinen, Suomen keilaluliiton ex-puheenjohtaja, sanoo, kun Suomi, Venäjä ja Viro järjestäisivät yhteiset kisat, se olisi omiaan liennyttämään Itämeren turvallisuustilannetta. Urheiluhan on mitä parhaita rauhantyötä. Kumpa sitten Venäjä, Suomi ja Viro ymmärtäisivät laittaa yhteistä puolustusta Suomenlahdelle, niin siinä peilin toisella puolella olisi sitten tämä Pietari Suuren ajatus Pietarin puolustamisesta. Sitä varten aikanaan kehitettiin tämä Pietari Suuren merilinnoitus, joka eli aikansa. Näin Harri Järvinen. Mä voin kuvitella, että jotkut tahot Venäjällä ehkä pitäisi tätä puolustusyhteistyötä ihan hyvää, mutta mä luulen, että Tallinnassa ainakin voitaisiin katsoa vähän sivusilmällä sitä, että miten näin. Asiassa on kuitenkin samaa mieltä, että kaikki mahdollinen yhteistyö, kanssakäyminen, joka vain on mahdollista, hyvästä. Siis niin monta lätkäpelaajaa kuin vain KHL saadaan, niin se on hyvä. Palveluja sen näkee Helsingissä viimeisen vuoden 9 kuukauden aikana, että rupla on vahvistunut. Kuuluu taas, tuli pieni tällainen kuoppa, ei yhtään kuulunut venäjänkielisiä turisteja, nyt taas kuuluu. Kaikki erinomaisen hyvä. Ja yksi asia, kun mä en yrittänyt selittää, lähes jokaisessa kansainvälisessä tilanteessa, oli sitten seminaari tai mikä tahansa, koska se on joillekin vaikea. Ja mä ymmärrän, että tämä on hieman yksinkertaistettuna, mutta ulkomaalaiselle kuulijakunnalle, että suurimmalla osalla suomalaisista ei tuota mitään vaikeuksia pitää tavallaan kaksi näennäisesti vastakkaista asiaa päässään. Yksi on tämä, niin paljon yhteistyötä, oli sitten kulttuuri, urheilu tai muuta kuin voidaan. Joitakin rajoituksia kauppa, talous, energiapuolella, mutta periaatteessa. Ja samaan aikaan lähes kaikki tietää, että se ainoa eksistentiaalinen uhka tulee myös idästä. Ja monelle tämä on niinku vaikea hahmotella, että miten sama reserviläinen, joka Lappeenrannassa myy jotain venäläiselle turistina yhtenä viikkona, voi mennä kertausharjoituksiin seuraavana viikkona, eikä se tuota mitään psykologisia ongelmia tai muuta. Tämä on oikeasti joillekin niinku vaikea hahmotettavissa, koska jos se näkee maailman vain mustavalkoisena viholliset ja muut, niin tämä suomalaisten kyky pitää kaksi samanaikaista ajatusta mielessä, niin on joillekin odottamaton. Venäjä on suurvalta, he pitää itseensä suurvaltana ja tämä ajatus suurvalta-asemasta tulee siinä maassa aina ensimmäisenä, ihan aina ja kaikkialla. Mutta mikä siinä on syynä, että tätä suurvalta-asemaa pitää yrittää pönkittää tuollaisella, jos nyt sanoisi, jonkunlaisella sotilaallisella pullistelulla, että onko syytä, että he ei voisi yrittää niin sitä suurvalta-ajatusta tuoda esille, niin vähän jollain muullakin keinoilla. Tavallaan se lyhin vastaus löytyy siitä pitkästä listasta. Näin, niin järjestelmässä ei oikein ole muuta tällä hetkellä. On hyvin mahdollista, jopa todennäköistä, että Venäjän johdossa ymmärretään, että talous ei nyt mene niin kuin voi mennä, vaikka sana innovaatio käytetään, niin eihän sieltä
Miten monella on nyt Venäjällä tuotettu joku tämän kuluttajaelektroniikan laite taskussa? Tai auto tai joku muu? No, sinänsä Laran Iva on ihan hyvä joissakin paikoissa, mutta niin kuin yleisesti ymmärretään, että muutoksia pitäisi tehdä. Ja tämä pois sitten taloudellista vaikutusvaltaa, joka liittyy energiaan, kulttuurisesti se voisi tuoda tällaista tavallaan pehmeätä, attraktion perustuvaa valtaa, mutta ei ole sitä, tai sanotaan, että on se perusta. Maaneilolla on uskomaton kulttuuri, tavallaan historialliset kirjallisuus tai tanssi tai mikä tahansa, mutta sitä ei, niin kuin, sitä ei osata vain käyttää. Verrattuna Yhdysvaltoihin, näissä kaikkialla maailmassa on jonkunlainen kuva tai usein illuusio siitä, että mitä Yhdysvallat on. Se tulee elokuvista, uutisista, TV:stä ja niin edelleen. Tätä ei vain osata, niin kuin, osata tai haluta kerätä, koska se on ehkä helpompi toimia toisin. Olisihan se hyvä, jos näin voisi toimia. Vertaa Japania. Niin ero on aika merkittävä siinä, että miten japanilaiset on halunnut. Niin johtajia, mutta niin kuin sanotaan, että johtajat tarvitsevat myös johdettavia ja erinomaista, että eriytetään nykyinen Venäjän johto, Kremlin ja muu kansa, koska nehän on kaksi eri asiaa. Mutta niin, ehkä historiakin on joku paikka. Mä olisin halunnut kuulla sun ajatuksia tuosta Ahvenanmaasta. Olit viime viikolla kantaa. Siis mun perusajatus oli, mä uskon, että Venäjä alueella jatkaisi toimintaansa. Mun on vaikea nähdä, että mikään muu maa maailmassa, puhumattakaan nyt suuresta vallasta Venäjä, Ruotsi, hyväksyisi ajatuksen, että on velvollisuus puolustaa yhtä maan aluetta, mutta siihen ei saisi valmistautua täysin. Eli siinä mielessä ei olla suvereeni valtio, ja tämä on mulle ongelma. Kyllä mä tiedän, että on suunnitelmia, ja ne on varmaan ihan hyviä oikeastaan. Joskus aika määrä, että miten nopeasti asioita saadaan tehtyä ja poliittisia päätöksiä tehtyä, se voi olla haaste. Mutta se on enemmän tämä periaatteellinen kysymys, joka itseäni vaivaa. Mä ymmärrän toki argumentin, että tästä on tullut tavallaan esimerkki muille. Tosiasia on, että joka kerta kun on syntynyt tarpeeksi suuri sota, että tällä alueella soditaan, niin Ahvenanmaan neutraalisuus ei ole pitänyt. Eli se ei ole puolustuskeino itsessään, koska siihen ei luoteta ja sitä ei kunnioita. Jolloin olisi mukavampi, jos siellä voisi olla ihan ekaksi. Aivan samalla lailla kuin voi olla muissa osissa Suomea. Nyt jos Suomen valtio päättäisi lähettää joukkoja Ahvenanmaalle, niin sehän pörssikauppa kannattaisi varmaan sulkea, koska mä voin olettaa, että tulisi pieninen tällainen liike ja poliittinen vaikutus olisi iso. Mutta eihän kukaan edes varmaan huomaisi, jos Suomen valtio päättäisi lisätä hieman tai kohottaa valmiutta Mikkelissä, Lappeenrannassa, Helsingissä, Tampereella, Turussa. Ja se on enemmän periaatteellinen kuin, että se on keskeinen ongelma ratkaista myös nyt. Ehkä sinne voitaisiin puolustaa, kun puhaa ei ihan 3 kilometriä liittäistä. Anteeksi? Sä kerroit vaan Kiinassa. Niin, samanlainen saari. Niin. Ja voitaisiin rakentaa oma saari. Se voisi olla ehkä liian näkyvä. En nyt tiedä. Osittain se liittyy tulkintakysymyksiin, miten se ratkaistaan.
on syntynyt kylmän sodan aikana ja sitten tämän niin kuin rauhan vuosikymmenen, näin vuosikymmenen 90-luvulla tietty tulkinta siitä. Eihän esimerkiksi siinä sopimuksessa sanota halaisua sanakaan suoraan hävittäjistä tai risteilyohjuksista tai mistään muista sotilaallisista suorituskyvystä, jotka on joka päivä siellä tänään. Yksi mahdollisuus on tehdä tästä uudempi versio. Mutta joskus on tietenkin niin, että on helpompi vain elää sen kanssa, joka tiedetään, kun että avataan tämä ja sitten ehkä joudutaan saamaan muitakin kysymyksiä Euroopassa. Nyt on puhuttu jatkuvasti tästä sotilaallisesta uhasta ja siihen liittyvästä. Vähän haluaisin pehmeämpään asiaan, mutta kuitenkin Itämeren piirissä, niin tämä kaasuputki, tämä Nord Stream 2, siihen niin kuin Ruotsissa suhtaudutaan hyvinkin torjuvasti ja sitä pidetään noin niin kuin poliittisesti vähän epäilyttävänä. Suomessa ilmeisesti on edelleenkin sitten vallalla se käsitys, että se on pelkkä ympäristökysymys lähestulkoon. Niin miten tähän kysymykseen niin kuin Suomen kannalta olisi hyvä suhtautua? Voiko sillä lieventää jotenkin tätä Itämeren tilannetta tai mikä merkitys tämä on ylipäätään? Onko se poliittinen tai ympäristökysymys? Tärkeä sana, mikä on Suomen näkökulmassa, niin kuin miten me voitaisiin toimia. Se on ehdottomasti poliittinen. Ei ole pienintäkään kysymystä, että se olisi poliittinen. Ja myös turvallisuuspoliittinen kysymys. Sitten seuraava kysymyksen osa. Mitä Suomen pitäisi sille tehdä? Onko Suomelle järkevää? No, tässä tilanteessa Suomi ei enää tarvitsisi olla se ainoa. Mutta en tiedä, olisiko ollut järkevää Suomelle olla se ensimmäinen, joka protestoi Nord Stream 1 tai 2. Tässä vaiheessa riski, että me oltaisiin niin Euroopan vähemmistössä, niin on ehkä pienempi, jos vastustettaisiin. Mutta suoraan neuvoa valtiolle antaa tästä muuta kuin todeta, että se ei ehdottomasti ole vain ympäristökysymys. Käytännössä kaikki muut maat tämän ympärillä on tänne myöntäneet tai kommentoineet. Ja Ruotsissa ollaan erityisen huolissaan tästä, koska tämän monessa syystä, mutta Gotlandin suhteen on tämä tullut esille. Gazprom haluaisi käytännössä liissata koko niiden sataman heidän käyttöönsä, jolloin he myös tuottaisivat sen sataman turvallisuuden. Ja jos mä tiedän gotlantilainen kunnallispolitiikko, niin mä ymmärrän, että täältä tulee rahaa, siis suoraan käteistä, mutta myös investointeja, työpaikkoja ja muita, niin se voi olla gotlantilaiselle paikallispolitiikolle ihan fiksu veto. Mutta Ruotsin puolustuspolitiikan komentaja teki jotain, että on ennenkuulmatonta, mutta suht harvinaista, kun hän meni julkisuuteen ja sanoi, että tätä ei missään nimessä pidä hyväksyä. Meillä on puolustuksellisesti turvallisuuspoliittisia kysymyksiä. Tätä ei Ruotsissa kauhean usein nähdä. No, mitä saksalaiset siihen sanoivat, että tässä vaiheessahan Nord Stream 1, eli ne putket, jotka on siellä, niin niistä käytetään ehkä puolet kapasiteetista. EU kokonaisuudessaan odottaa, että ehkä Yhdysvalloissa tulisi vähän enemmän tai sieltä tulisi kaasua. Saa nähdä, mitä käy Lähi-idässä, Pohjois-Afrikassa, uusiutuvat nousee. Eli se ajatus, että nyt olisi kauhea kiire saada lisäkapasiteettia Saksalta, Saksan käyttöön, ei ehkä ihan pidä arvoa. Tosinhan se mahdollista sen, että Ukraina saataisiin pois pelistä. Ja kuten kirjoitetaan tuossa, niin, tai pari kollegaa kirjoitti sen osan, niin se myös tarkoittaisi 2 miljardia suunnilleen vuodessa vähemmän näitä kauttakulkurahoja Ukrainalle. Se on aikamoinen lovi budjetti, jonka ikävä kyllä joku muu joutuisi täyttämään, koska sitä ei Ukraina täytä ihan seuraavana vuonna. Optimistisesti
nähtynä näin voisi käydä, mutta mä vähän epäilen. Mutta korruption mahdollisuus sen suhteen ehdottomasti vähenisi. Kyllähän Saksa yleisesti haluaisi nähdä, että tämä toimii, mutta jos se toimisi, Ukraina kierretään, niin silloin Saksasta tulisi de facto se niin kuin keskipiste Euroopan ja Venäjän kaasuvaikutuksille, joka voi olla yksi syy, miksi Latvia, Liettua, Viro, Puola on tästä huolissaan. Kun Nord Stream 1 rakennettiin, ei ollut voimassa turvapakotteita, mutta nyt ne olisivat vahva argumentti Nord Stream 2 torjumiseksi. Turvapakotteita. Talouspakotteita. Kyllä, ne jotkut on argumentoinut, että tavallaan EUn tai impulssi EU:n energiayhteistyön ja yhteisen markkinan rakentamiselle tuli Ukrainan Krimin takia, jolloin olisi vähän tyhmää tavallaan ottaa yhdellä kädellä ja antaa toisella kädellä. Miksi Suomessa? No, oma havainto on, ja sen ehkä tämä tukee aika moni muukin tutkija, joiden kanssa on puhunut, että Suomessa eri syistä halutaan lohkota asiat niin pieniin lohkoihin kuin mahdollista. Ympäristöpolitiikka on täysin eri asia kuin talouspolitiikka, joka on täysin eri asia kuin ulkopolitiikka, kuin turvallisuuspolitiikka, kuin maahanmuuttopolitiikka ja niin edelleen. Koska tämä tekee päätöksenteosta helpompaa, ei tarvitse tehdä näitä linkkejä. Mutta aivan oikein, tämä on antanut monelle perussaan sanoa, että on vähän järjetöntä, että meillä on nämä sanktiot, halutaan rakentaa yhtenäisempää EU-energiapolitiikkaa ja samalla tehtäisi jotain, joka ilmiselvästi vaikuttaisi toiseen suuntaan tähän asiaan. Kommentti vaan tuohon, että nostin pakkoja, miksi ei sen jälkeen käytä katsetta tuonne Fennovoimaan, että mitä siellä tapahtuu. No, näytkin esille. Meidän nimittäin kaksi esimerkkiä liittyen Venäjän tähän strategisten resurssien energian käyttöön tässä oli Fennovoima ja Nord Stream 2. Joo, onhan se kiinnostava, että haluttiin sanoa, että oikeastaan omistajapohjalla ei ole mitään eroa. Suomella on kuitenkin nämä ydinenergiaosaaminen, insinöörit, kaikki muu. Okei, no, mutta miksi sitten oli tärkeää, että 60% omistajista tuli Suomessa tai EU? Joko se on tärkeää, että mikä omistuspohja on, tai sitten ei ole tärkeää. Taas tämä pieni kaksijakoisuus. Sitten tämä kroatialainen energiafirma, joka ei ollut eläissään nähnyt ylimaitossa suunnilleen, jossa oli kaksi työntekijää. Kyllähän se vähän kertoi, että siinä vaiheessa ei edes välitetty, miten nopeasti se oli selvitettävissä se asia, vaan haluttiin jotain läpi. Fortum meni vastoin osakkeen omistajille kertomansa strategiaa, omaa sisäistä strategiaa, omia lausuntojaan hyppäämällä tähän mukaan. Ministeri Rehnin sanomien perusteella täysin omaehtoisesti, mutta ehkä Fortum myös ymmärsi, että heillä oli noin 4 miljardin investoinnit Venäjällä, ja se vaali ruudin keksiä miettimään, että mitä Venäjä olisi sanonut, jos Fortum olisi sanonut ei. Olen kuullut yhden fortumaisen sanovan, että tämähän oli aika halpa heitä, tämä henkivakuutus, koska se, mikä 150 miljoonaa, niin se on tavallaan pikkuraha Fortumille. Ja jos tällä vahvistettiin, että Venäjän nykyisessä poliittisessa johdossa katsotaan Fortumia myötämielisesti, niin ihan hyvä tiivi. Mutta joo, ehkä kannattaisi katsoa sinne suuntaan myös. Miten USA käy kauppaa Venäjän kanssa, kun nämä pakotteet on? Mä oon jostain lukenut, että meillä on aika paljon kauppaa sen takia, että EU ei käy, että me vetää niin kuin välistä siellä. No siis, voi olla joku yksittäinen kauppi.
JAS-kauppalohko, jossa näin voi tapahtua. Mutta yleisesti minä sanoin, että USA kyllä tämän ekan sanktiokierroksen veti Euroopan mukaan. Yhdysvallat oli paljon valmiimpi ja paljon aggressiivisemmin sanktioida Venäjää kuin Eurooppa. Ja tavallaan veti mukaan ja sanoi, että hei, älkää tunku meille valittamaan tästä turvallisuusasiasta, jos te ette ole valmiita tekemään mitään sanktioiden puolella. Taas yksittäiset toimijat, en tiedä, mutta kokonaisuudessaan niin maathan ei ole suurimpia kauppakumppaneita, mutta yksittäisellä tasolla ylivoimaa. Otetaanko yksi kysymys vielä, että päätetään aika alkaa verran vähin. Venäjä on sitä imperiumia rakentanut sillä tavalla, että isovenäläisten etua on koko ajan katsonut. Ja nyt kun siellä on oikein valtion taholta todettu, että missä venäläiset asuu, niin meillä on oikeus puolustaa heitä. Ja tällä tavalla siitä tulee äiti Venäjä maa, kun sinne muuttaa venäläisiä. Ja tällä tavalla koko ajan se imperiumia on rakennettu historian aikana. Ja näköjään vieläkin aiotaan tällä tavalla. Tämä on yksi keskeinen syy, mikä annetaan strategioissa ja doktriineissa. Asevoimaa voidaan käyttää suojellakseen oman maan kansalaisia riippumatta, missä ne on. Ja tuolisin tänne. Mä en usko, että Suomessa löytyy kauhean moni tänne Venäjältä muuttanut, joka kokisi tämän mitenkään velvollisuudeksi tai haluaisi sitä. Mutta Venäjän lakien mukaan näillä samoilla henkilöillä, koska on tämä suhde, on myös velvollisuus Venäjän lakien mukaan auttaa oman maan turvallisuustoimijoita, vaikka ne olisi ulkomailla. Mä en nyt usko siis suurin osa on muuttanut Suomeen, koska ne eivät pitänyt tai nähnyt, että Venäjällä saattaa käydä sitä kauppaa tai pitänyt niitä kouluja lasten piti mennä niin edelleen. Niin en nyt usko, että se on suuri uhka täällä. Mutta mä voin kuvitella, että on muita lähialueen maita, jossa tämä on oikeasti huolestuttava piirre. Tietenkin monet muut maat, Ranska, Kiina, tai kaksi esimerkkiä, näkee sen tehtäväkseen sitten aina hakea kansalaiset, kun jossakin maassa on valta vaihtunut vähän aggressiivisesti, niin sieltä haetaan kansalaisia ja muuta, mutta sen mä näen erilaisena suojeluna kuin mihin viittasitte. Pitää kai toivoa, että meillä ja muualla niin toimitaan niin kauaskatseisesti, että ei anneta oikeita syitä Venäjälle reagoida. Sitten, miten halutaan propagandamielessä tuoda se, että miten suomalaiset lapsiviranomaiset toimii, niin se on aivan eri asia, koska propagandamielessähän voi väittää mitä tahansa, oli sitten totta tai ei, mutta ettei anneta oikeita syitä, missä ulkoinen toimija, BBC:n toimittaja tulisi katsomaan, että kyllä täällä sorretaan venäläisiä tai muita. Niin fiksusti pitää toimia, että näin ne voi käydä. Kiitoksia Saari. Kiitos teille erittäin hyvin. Ja aktiivisesta keskustelusta.